Euroopan Grand Prix ja arvoisensa juhlavieraat. Siinä liittokansleri Gerhard Schröder, hänen seurassaan EU-komission puheenjohtaja Romano Prodi. Kaikki mitä on voitu tehdä on tehty. Pian suuri hetki koittaa taistelu moottoriurheilun kuninkuusluokan Euroopan osakilpailun paremmuudesta. Kuljettajat ovat kiertäneet rataa perjantaista alkaen aina tähän hetkeen asti, nopeimmat jopa yli 100 kierrosta. Kilometreissä se on paljon, reilut 450. Jokainen kuljettaja on oppinut tuntemaan tämän viime vuodesta osittain muunnellun radan jokaisen kohdan erittäin hyvin. Mutta kuinka hyvin tämän tyylikkään ja aikanaan taidolla rakennettu radan eri kohdat istuvat päivän suurten tähtien otteisiin, se selviää vasta kun kirkkaanpunaiset valot vaihtuvat lähdön merkiksi. Ensimmäinen mutka on vaikea. Useina vuosina siinä on nähty huikeita hetkiä. 3 vuotta sitten Schumacherin veljekset kolhivat siinä toisiaan. Viime vuonna Petro Diniz selviytyi uskomattomasta kolarista pelkällä säikähdyksellä. Lähtökiihdytykseen käytettävä suora ei ole kovin pitkä, mutta ensimmäisen mutkan jarrutuksen nopeus ehtii nousta jo 250. Edessä on ensimmäisistä metreistä alkaen huippujännittävä taistelu. Historiallinen, mutta huippumoderni Nürburgringin rata sijaitsee suuren Saksan läntisessä osassa Bonnin alapuolella. Rata-alue on rakennettu liki 600 metriä merenpinnan yläpuolelle korkealle Eiffel-vuoristoon. Katsomot ovat tupaten täynnä lämpimästi pukeutuneita ihmisiä. Ilmasto on täällä korkealla aina hyvin herkkä nopeisiin muutoksiin. Sadekuurot ovat sotkeneet eri kilpaluokkien ajoa viikonlopun jokaisena päivänä. Saa nähdä kuinka käy nyt viikonlopun tärkeimmässä startissa. Vaikka ilma on viileä ja katsojat hytisevät kylmyydessä, starttihetken luoma jännitys tuntuu jokaisen takin sisällä. Kilpailun alkuun on enää aikaa 4 minuuttia. Ralf Schumacher tulee starttaamaan 5. lähtöruudusta. Erkki Mustakari pikaisesti vielä aamun vapaiden harjoitusten kuumin kärki ja odotukset siltä pohjalta. No kuumin kärki muodostui Michael Schumacherista ja Mika Häkkisestä ja miehet olivat käytännössä katsoen täsmälleen yhtä nopeita tuon aamun lämmittelyn aikana ja aikaero oli saksalaisen eduksi vain 9/1000 sekuntia. Viime kauden tämän vastaavan kilpailun paalupaikkamies Heinz-Harald Frentzen yllätti olemalla 3. nopein, kun hän nyt joutuu aloittamaan tämän kilpailun 10. lähtöruudusta. Jos Verstappen yllätti niin ikään valmiudellaan aamulla, hän oli 5. nopein ja joutuu aloittamaan kilpailun 13. lähtöruudusta. Muilta osin varsinaisia yllätyksiä tuo aamun lämmittely ei tarjonnut. Ralf Schumacher, joka starttaa kisaan 5. lähtöruudusta, oli aamulla 16. nopein ja hänen talikaverinsa britti Jenson Button 18. nopein, mutta oli tallin tavoitteena ja tarkoituksenakin ajaa vain muutamia kierroksia ja säästää tällä lailla kalustoa itse kilpailua varten. Siinä lyhyesti tuo aamun veryttely, jos niin sallitaan. Mika Häkkinen, tuikea katse. Ajatukset ovat varmasti ensimmäisessä mutkassa. Miten tällä autolla päästään 3. lähtöruudusta sellaisella startilla liikkeelle, jotta kanssakilpailijat, eturivin miehet on lyötävissä. Siinä on David Coulthard, paalupaikalla vierellä Michael Schumacher. Kokenutta voimaa aivan ensimmäisessä rivissä, sitten Mika Häkkinen, Rubens Barrichello, 31-vuotias suomalainen. Mika Häkkinen 3. ruudussa, 134. Formula 1 kilpailu. Sieltä sitten 3. rivistä löytyvät Ralf Schumacher ja Arno Trulli ovat erittäin kova pala tässä startissa, aivan varmasti. Sitten eteenpäin 4. Giancarlo Fisichella, Eddie Irvine ja heidän takanaan 9. ja 10. Jacques Villeneuve, Heinz-Harald Frentzen. Siinä jo äsken nähtiin, kuinka eräs katsomon osa oli aivan värjäytynyt keltaiseksi Trullin ja Frentzenin kannattajista. Eteenpäin Jenson Button, Pedro de la Rosa, Aerostallin kuljettaja hyvin korkealla. Sitten sieltä eteenpäin Verstappen, Alexander Wurz. He ovat siellä 7. rivissä. Sitten Petro Diniz, Johnny Herbert. Johnny Herbert, viime vuoden voittaja, starttasi 14. lähtöruudusta ja sateen sotkiessa mies pääsi nousemaan hienolla ajolla palkintokorokkeelle, korkeimmalle korokkeelle. Gian Alesi, Ricardo Zonta, Mika Salo, Marc Gené ja Gaston Mazzacane. Siinä kaikki tämän päivän kuumat nimet. Nick Heidfeld diskattiin, hänen autonsa oli 2 kiloa liian kevyt eilisen aika-ajon keskellä suoritetussa katsastuksessa, punnituksessa, ja hän
joutuu seuraamaan tätä kauden 6. MM-osakilpailua katsomon puolelta. Hän oli äsken tervehtimässä juuri Mika Häkkistä ja Mika Häkkisen taustajoukkoa ja niin ikään David Coulthardin luona hän piipahti. Ja mielenkiintoinen tietyllä tavalla taktisesti jännä hetki oli, kun Mika meni äsken David Coulthardin luo ja he pitivät vielä viime hetken palaverin tuossa lähtötilanteessa. Ja katsokaa minkälaisilla renkailla David Coulthard tulee starttaamaan tähän kilpailuun. Siinä ei ole paljon uraa jäljellä. Tämä on mielenkiintoinen asetelma. Ja saimme juuri sisäpiirin tietoa myöskin siitä, että Mika Häkkinen tulee starttaamaan pehmeillä renkailla ja hänen kovin haastajansa tässä näin Michael Schumacher kovimmilla renkailla. Molemmat ovat toki pehmeitä, toinen on ekstra pehmeä. Ja näin ollen tämä saattaa olla kenties jälleen se ratkaisu, mitä nähtiin 2 viikkoa sitten myöskin Barcelonassa. Silloinkin Schumacher lähes ainoana valitsi kovemmat renkaat ja se koitui hänen tappiokseen. Mielenkiintoista on kieltämättä tuo Coulthardin auton eturenkaiden pinnan heikon näköinen kunto, mutta kyllä varmasti miehet tietävät mitä tekevät ja saattaa olla, että sillä he pystyvät pääsemään tuosta mahdollisesta auton aliohjautumisesta eroon. Ja kamerot ovat pitkät putket töttöröllä sieltä ja näin lähdetään liikkeelle lämmittelykierroksella. Jännitys kohoaa. 4,5 kilometriä pitkälle Nürburgringin radalle. Mennään tähän ensimmäiseen mutkaan, joka ohjaaja toivottavasti näyttää ja näyttääkin. Tämä taittuu hiukan vastapäivää, jopa tuonne ylämäkeen tuo jyrkin kohta. Ja sen jälkeen taas vasempaan. Äärettömän tiukka S-mutka. Todella tiukka ja paljon romua syntynyt. Keke Rosbergia lainaten hän sanoi, että millään muulla radalla lähtösuoran jälkeisessä mutkassa ei ole tehty romua niin paljon kuin nimenomaan ringin radalla ja sitä on vaadittu korjattavaksi. Ja nyt tullaan sieltä, Mika Häkkinen oli jo aikeissa ohittaa tuossa vaiheessa Schumacherin, mutta sillä ohituksella ei ole mitään merkitystä. Laskeudutaan koko ajan alemmas ja alemmas, niin kuin Erkki Mustakari hienosti rataesittelyssä tuossa kertoi. Nyt ollaan ihan pohjalla. Ollaan Neulansilmä mutkassa eli alimmalla kohdalla tämän radan vaiheissa ja tuo mutkahan ajetaan noin 100 kilometriä tunnissa ja 2,6 G-voimat rutistavat kuljettajaa siinä kun kaadetaan tiukasti oikealle. Sen jälkeen noustaan aika jyrkkää ylämäkeä tänne näin. Noustaan jyrkkää ylämäkeä, vielä noustaan tuonkin mutkan jälkeen, joka ajetaan 135-140 nopeudella ja nyt ollaan kaikkein korkeimmalla kohdalla noin 628 metriä merenpinnasta. Ja sitten laskeudutaankin jo alas ja lähestytään aivan pian Vedolin sikani. Ei vielä tuolta tulee tuo väliaikamittauspiste noin ja sitten lähestytään radan vaikeinta kohtaa. Vedolin sikania, jota on muutettu. Siinä näkyy tuo viimevuotinen mutka. Nyt aikaisemmin käännetään vasempaan eli sisään. Ja sen jälkeen urku auki jälleen, eli leikataan hyvin terävä neulansilmä. Tässä näkyy kuinka terävä se on, nimenomaan sisäkulma. Siinä on kanttikivet aika korkealla, mutta kuljettajat tulevat lentämään näin tuosta yli ja heti saman tien myös oikealta yli. Ja hups, siellä oli haukotus ja aika lähellä jännityksestä. Sekin tulee, voisiko tätä sanoa, hapen puutteeksi. No ei sanota ihan niin, koska sitähän se ei välttämättä ole. Ja näin kuljettajat tulevat omiin lähtöruutuinsa. Suomen kaikkien aikojen lähettäjä Veikko Artman, joka täyttää tiistaina 70 vuotta, onnittelut. Saattaisi olla mahtava hetki olla täällä painamassa tämä joukko liikkeelle ja suorittaa se kaikkien aikojen lähtö. Mutta nyt täällä ovat muut miehet asialla. David Coulthard paalupaikalla, Michael Schumacher, 1,5 auton mittaa hänen takanaan ja Mika Häkkinen suoraan Davidin takana kolmannessa lähtöruudussa. Ja Mika ja David tulevat starttaamaan siltä osalta rataa, jossa on kaikkein paras pito. Schumacherilla ja Barrichellolle, jotka starttaavat peräkkäin sitten taas tuolta sisäpuolelta. Heillä on se huonoimman pidon osasto, mutta sillä ei välttämättä ole mitään merkitystä. 3. valo syttyy, 4. sieltä. Ja 5. ja saman tien kaikki sammuvat. Kuka saa hyvän lähdön? Ainakin Häkkinen sai loistavan startin! Aivan uskomattoman startin ja menee kärkeen! Hienoa Mika, se oli mielettömän kova startti. Näin tekee mies, joka hallitsee hermonsa, paineensa, kilpailutilanteen. Ja siellä tulee, ei nyt välttämättä romua, mutta tulipa hirvittävä startti Mikalla. Uskomattoman hieno ja sinne jäivät sitten Ferrarit ja Schumacher ja erityisesti. Jarno Trulli sinne ensimmäisiin mutkiin jää, mutta oli Mikalta satumaisen hieno. Sanotaan mitä sanotaan, jos ollaan vähän puolueellisia. Puhutaan Häkkisestä, mutta jos me emme puhuisi, niin kuka puhuu? On tämä mahtava mies.
Mikä hirvittävä paine hänellä oli tuossa ja kolmannesta lähtöruudusta kuin raketti, kuin unelmien startti. Samanlainen kuin Japanissa ja silloinhan hän starttasi hiukan sieltä takaa ja nyt on sitten kova paikka. Schumacherilla on armoton nälkä päästä hänet kuittaamaan, mutta ihan suureen hätään ei pitäisi olla aihetta. Oli kova startti, Häkkinen johtaa, tullaan ensimmäisen kerran tuohon vaikeaan mutkaan, se menee hienosti kaikilta neljältä kärkiaudolta, siellä on Villeneuve noussut viidenneksi, Ralf Schumacher on kuudentena. Ralf Schumacher ei saanut niin hyvää lähtöä kuin olisi toivottu ja siellä oli kova taistelu Mika Salolla Petro Dinisin kanssa. Oliko Jean Alesi oppi? Salo ja Dinis nimenomaan, ja Salo on tällä hetkellä 16, eli hän ohitti tuossa ainakin pari autoa ja sitten kun myöskin Trulli putosi edestä pois, niin Salo on aloittanut tämän kilpailun myönteisesti. Hyvä startti Mika Salolta, hän on kova lähtemään kun nyt olisi vielä auto alla jolla pääsisi kovaa. Mutta valitettavasti Sauber-autoilla ei olla kärkitaistelussa mukana, siellä jylläävät muut hevosvoimat. Aivan uskomattoman kovaa tulevat siellä Ferrarit ja McLarenit kuin eilisissä aika-ajoissa niin monta kertaa tällä kaudella ovat joko tämän tyyppisessä muodostelmassa tai sitten hakijan kaksoisvoittoa jommin kummin päin. Ja nyt mennään asetelmassa Häkkinen, McLaren, Schumacher, Ferrari, Coulthard, McLaren, Barrichello, Ferrari ja siellä takana sitten Bartallin kuljettajana on Jacques Villeneuve. Ralf Schumacher kuudentena, Fisichella 7, Eddie Irvine 8, Verstappen 9, De La Rosa 10, Burch 11, Frentzen 12, Button 13 ja Schumacherilla on hirvittävä tarve päästä lähelle ja yrittää kaikin keinoin päästä ohitse, nimittäin tämä on hyvin uhkaava tilanne, jos Häkkinen pystyy poimimaan tällä tavalla ja yllättämään hänet, niin tässä saattaa jo mestaruushaaveet pikkuhiljaa haittua. Nyt ei puhuta ollenkaan minkäänlaista mestaruuksista vielä tässä vaiheessa, mutta Schumacherilla ilman muuta on sellainen pelko, jos Häkkinen pesee hänet kilpailun toisensa perään, niin kuin on tapahtunut viimeisissä 3 kilpailussa. Siellä menee nyt sitten komeasti. Suomi-poika vetää joukkoa. Takana tulee sitten Schumacher, joka ajaa nyt nopeamman kierroksen ja yrittää ilman muuta saada Häkkistä kiinni. Coulthard 3, Barrichello 4. 4 ryppäässä ei suuria muutoksia, mutta kova on Schumacherin rutistus. Hän ei anna hetken rauhaa. Ja tuo oli kyllä, niin kuin Mika oli levollisella mielellä eilisen aikaa jo jälkeen, hän totesi, että tämä on erinomaisen hyvä paikka. Voi kontrolloida muiden menoa, ja niin hän teki. Kyllä. Mutta tässä tulee tämä peruskysymys näistä David Coulthardin renkaista. Nyt katsotaan rauhassa tämä lähtötilanne. Mika ampaisee kuin tykin suusta. Haupitsista lähtee sieltä ja hirmuinen rutistus ja 30 metriä oli ajettu, niin hän oli jo näiden molempien kuljettajien välissä. Schumacher yritti tulla hyvin lähellä, katsotaan vielä tuolta. Näin, ja Mika tulee lentään. Siinä oli hyvin lähellä tuo kontakti Mikan ja Schumacherin kesken. Ja Schumacher yrittää tulla armottoman kovaa, mutta vauhti ei riitä. Ei hän pääse rinnalle ja sitten tulee katto eteen. Ja siellä menee Salo ulos. Oliko Salo? Ei, Dinis. Dinis onneksi. Onneksi Salo on kuviossa mukana 16. Dinis pinnaa hänen edestään. Ja myöskin Frentzen keskeyttää moottori. Honda Mugen sanoo sopimuksensa irti tältä päivältä ja Jöljyt tulee radalle oikein kunnolla. Pahaan paikkaan. Frentzenistä ei ollut haastajaksi kärkijoukolle, mutta mitä tekevät sitten nämä kaverukset täällä? Schumacher jälleen hyvin lähellä, iskuetäisyydellä. Nyt silmät tarkkana, katsotaan mitä tässä oikein tapahtuu. Yrittääkö Schumacher iskeä? Pystyykö Häkkinen pitämään omat ajolinjansa? Mitä tapahtuu varikkopysähdysten aikana? Hurjaa menoa. Schumacherille nopein kierros tuosta noin jälleen. Mutta Mika pitää kuitenkin. Hän pystyy kontrolloimaan tilannetta ja pitää Schumacherin takanaan. Hänellä on yhtä nopea auto, ellei peräti vieläkin nopeampi auto. Mutta mielenkiintoista olisi nyt tietää, minkälainen on polttoainekuorma kummallakin. Minkälainen se on? Schumacher ajaa kyllä vaarallisen lähellä. Tai sitten televisiokuva jonkin verran vääristää, mutta vaarallisen lähellä paikkapaikoin mennään. Ja hän hakee koko ajan sitä, hän hiillostaa Mikaa nyt virheisiin ja suomalainen ei tee kyllä niitä tällaisen painostuksen alla. Mika kertoi meille lauantaina aikaan jälkeen, että vaikka joutuu kilpailussa ajamaan toisen takana, niin se ei välttämättä ole huono. Itse asiassa monta kertaa siinä pystyy itse asiassa tarkkailemaan
ja säästämään omaa autonsa omalla tavallaan. Toisaalta pystyy myöskin tuolla kärjessä sitä tekemään, mutta se edellyttää, että autosta löytyy niin paljon suoranopeutta, että takana tuleva ei pääse liian lähelle yrittääkseen ohitusta. Ja kun tullaan niille osille rataa, missä ohittaminen on tyhmää, niin siellä voi sitten vielä hieman hellittää ja vaan huolehtia siitä, että se kaveri todellakin pysyy selän takana. Jai, nyt ollaan lähellä jo, Schumacher kurkkiin siellä. Tai sitten hän hakee myös osittain vähän jäähdytysilmaa moottorille. Nimittäin nyt on ajettu aika pitkään jo hurjan lähellä. Sitä olin kysymässä jo aiemmin, että mikä mahtoi olla tämä David Coulthardin rengasvalinta. En ymmärrä oikein. Ne näytti kyllä niin rupuselta ne eturenkaat, että siihen on oltava joku selitys ja syy, mutta kun niitä vertaisin muun muassa Michael Schumacherin auton renkaisiin, jotka vaikuttivat aivan uuden liukkaan kiiltäviltä. Kuin pakasta repästä. Kyllä. Niin aika oudolta tuntui. Ne oli nimittäin todella huonokuntoisen näköiset eturenkaat. Jälleen tullaan ja Schumacher kurkkii. Jälleen tullaan sellaiseen paikkaan, jossa ohitus on mahdollista. Mutta paras paikka ilman muuta löytyy tuolta. Hurjan lähellä mennään. Voi, mikä jännitystrilleri meillä tässä on. Mikalla on koko työ. Hän vilkuilee peiliin ja katsoo kuinka lähellä on ja aina näkyy punaista. Ja nyt sitten tuolla on ainakin pisaroita tulee kameran linssiin. Sitä se tästä puuttuu. Toivottavasti voitaisiin ajaa kuivalla kelillä. Tämä on hermoja raastava tilanne kaiken kaikkiaan, jos sitten sade tulee vielä sotkemaan tätä balettia. Siellä on edelleen tulee pisaroita näihinkin kuviin. Siinä menevät kaksi kovinta tämän kauden Formula 1-kuljettajaa ja kovimmilla autoilla. Muilla ei näytä olevan jakoa, niin kuin näkyy. 2,6 sekuntia on ero jo Coulthardin ja Häkkisen. Ja kyllä Häkkinen on oikeassa siinä, että hän on aina nopeampi, varsinkin kilpailutilanteessa David Coulthardin nähden, jos hän pääsee ajamaan vapaasti omaa suoritustaan. Ja Physicalla noussut 6. ohitettua Ralf Schumacherin. Villeneuve on viidentenä, Ralf on pudonnut 7. ja siellä se ohitus sitten tapahtuu. Mitä siellä oikein tapahtuu? Siellä menee, vaikutti siltä, että molemmat Sauberit taitaa pyöriä tuolla nurmikon kautta. Siinä menee joka tapauksessa Diniz. Edelleen Häkkinen johtaa, Schumacher on kannoilla. Ja Salo tällä hetkellä 15. edellä ajaa Marc Gené 1,2 sekunnin päässä ja Salon takana Johnny Herbert runsaan 2 sekunnin päässä. Marc Gené sai mahtavan hyvän lähdön Minardi-autolla ja ai, siellä oli jälleen Schumacher kurkistaa ja yrittää rakentaa näitä härnääviä elementtejä pehmittääkseen Mikaa tuossa edessä, mutta nyt Mika tarkkana, erittäin tarkkana koko ajan. Voi kun voisimme auttaa, vaan emme voi. Marc Gené todellakin sai räjähtävän startin tuolta peräosastolta, ohitti Salon muun muassa, vaikka lähti Salon takaa. Ja Gené on tällä hetkellä 14 Minardi-autolla ja Salo hänen takanaan. Salon takana on sitten Herbert, Zonta, Mazzacane ja Diniz. Diniz on pyörinyt tuolla nurmikon kautta jo useampaan otteeseen ja kyllä taivas on synkkä, siitä ei pääse mihinkään. Toivottavasti pystyttäisiin ajamaan kuivalla kelillä, mutta jos sade tulee, niin se sitten vaan tulee ja sen jälkeen katsotaan palikat ihan uudella tavalla. Mielenkiintoisesti mennään. 2 autoa keulassa, hyvin tasaväkisesti, sitten kohtuullisen lähellä toisiaan 3. ja 4. Ja niin ikään sitten lähellä myöskin Physicella ja Villeneuve ja heillä on ankara taistelu. Heillä on ankara taistelu ja Schumacher jatkaa kovaa menoa tuolla. Nyt ensimmäisellä väliaikamittausasemalla. Hän heittää nopeimman ajan sinne. Ne ovat murto-osia ilman muuta, kun Häkkisen perässä ajetaan, mutta siinä samalla myöskin imussa helposti syntyvät nuo nopeimmat kierrosajat, kun ajetaan aivan toisissaan kiinni. Häkkisen aika viime kierrokselta 1.22,5, Schumacher 1.22,494, eli hyvin lähellä mennään. Niin kuin kuvakin on kertonut, toivottavasti ohjaaja pitää meidät ajan tasalla, ettei tässä kärkiryppäässä tapahdu mitään. Sen sijaan Davidillä on auton kanssa jo vaikeuksia. Renkaat ovat loppuun kulumassa mitä ilmeisemmin nuo jo ennestäänkin loppuun ajetut renkaat. Silti hän pystyy ajamaan mainiosti. Ja De La Rosa noussut 7. ja ohittanut Ralf Schumacherin. Siinä näkyy Villeneuve, Physicella ja De La Rosa. Arrow-stallin kuljettaja painaa nyt hirvittävällä vauhdilla, espanjalainen Arrow-stallin kuljettaja. Siinä on Villeneuve, hänen takanaan Physicella ja Physicella rankasti aivan takapuskurissa kiinni ja Pedro de la Rosa tavoittaa. Näyttää siltä, että vara-auto ei oikein kulje niin hyvin kuin pitäisi ja sieltä takaa tulevat sitten muut ja tavoittavat. Nyt David Coulthard on ajettu 7 kierrosta ja saimme myöskin tietoa siitä, että 5 ajetun kierroksen jälkeen tämä pehmeä rengas, mitä Mika käyttää, toimisi sitten paljon paremmin mitä starttihetkellä. Ja näinkö on, että David Coulthardillakin on tuo sama rengas ja se toimisi sitten paremmin. Michael Schumacher ajaa siis kovemmalla rengassijoksella. Ei paha, kun katsotaan, että hän pystyy ajamaan hirvittävän kovan rutistuksen myötä aivan samoja kierrosaikoja kuin Mika ja ahdistamaan Mikaa, mutta kun Mika ei anna tietä eikä tee virheitä, niin
asetelma on säilynyt muuttumattomana. Näin hyppäämme pari kellon kyytiin. 4,2 sekuntia on pari kellon ero David Eivan tuonne kärkeen, 1,4 David Coulthardin. Ja siellä menevät sitten kaukana Coulthard ja siellä menevät sitten myöskin Mika Häkkinen ja Michael Schumacher. Ja tässä tulevat nämä 4 autoa samaan kuvaan. Vielä mahtuvat samaan kuvaan, mutta kun muutama kierros mennään, niin sitten tekee jo tiukkaa. Erot kasvavat koko ajan. Pari kello siis 4,2 sekuntia jääneenä. Ja 5. paikkaa itsellä vielä toistaiseksi pitävä Villeneuve 12,6 sekuntia kärjestä. Mutta onko Villeneuve joutunut jo antautumaan? Takaa tulevat siis Fisichella, De La Rosa, Ralf Schumacher, Eddie Irvine ja Jos Verstappen. Mutta Mika pitää edelleenkin puolen sekunnin marginaalilla tätä eroa ja on tämä rankkaa. Schumacher tulee jälleen ja näyttää Mikalle, että lähellä ollaan. Mitä mieltä olet tästä? Nyt ollaan menty aika pitkään niin, että Schumacher ajaa äärettömän lähellä. Onko niin, että tämän mallinen Ferrari-moottori ei tarvitse ilmaa ihan niin paljon kuin muiden autojen moottori? En tiedä, tuo ero on pysynyt koko ajan 0,4 ja 0,5 sekunnin välillä, eli 4,50 välinen ero. Eli ei sillä ole mitään merkitystä, paljon se on ajassa. Paljon enemmän on merkitystä sillä, että miten Mika tuon tilanteen kokee, miten Schumacher tuon tilanteen näkee. Ja kyllä Schumacher on niin kokenut mies, hän tietää milloin voidaan olla lähellä ja milloin pitää ottaa lisää ilmaa tuonne konehuoneeseen, jos on tarvetta siihen. Mutta niin kuin sanottu, niin runsaan 5 ajetun kierroksen jälkeen ja nyt niitä on jo 8 lakkarissa, niin nähdään paljon paremmin kuinka mikäkin rengas tällä radalla tulee toimimaan. Ja siinä hieman tuo Schumacherin Ferrari vähän muljahti pikkusen tuossa paikassa ja välittömästi syntyy tuommoinen pieni hajurako tuossa Mikaan, mutta Schumacherille nopein kierrosaika jälleen tuonne tauluun. Ja jos katsotaan noita kierrosaikia kaiken kaikkiaan, niin Mikan ja Schumacherin kierrokset 22,2 luokkaa, sitten Coulthard 22,4, pari kello 22,3 eli hieman nopeammin kuin Scotti. Villeneuveillä jo 23,3 eli sekuntia hitaammin Villeneuveillä kuin tuo kärkinelikko. Fisichella ajaa hyvin ja on aina ajanut hyvin syheröisillä keskinopeudeltaan hitailla radoilla, vaikkakin täällä nyt keskinopeus loppujen lopuksi tulee kohtuullisenkin kovaksi, mutta nämä mutkat, yhtään todella nopeata mutkaa radalta ei löydy ja aika sellaisilla radoilla Villeneuve on ollut hyvä, ei kun Fisichella ja nyt hän on ohittanut Villeneuve. Ja sama De La Rosa katselee Villeneuven takana, ei oikein par Honda ei tahdo kulkea nyt niin hyvin kuin pitäisi. Ja De La Rosa, sieltä takaa tulee myöskin Ralf Schumacher. Ralfin vauhti on ollut pettymys toistaiseksi. Kyllä. Sitten saattaa tietysti olla kuviossa mukana tämä raskaamman kuorman, jopa 1 pysähdyksen taktinen kuvio, joka selittäisi kaiken, mutta erot ovat tällä hetkellä Ralf Schumacherin ja Kärjän Häkkiseen verrattuna 18,4 sekuntia on ajettu 9 kierrosta. 10 tulee täyteen aivan pian ja jälleen katseet tuonne taivaalle. Vielä ei ainakaan näytä satavan. Sauberilla näytettiin valmistautuvan renkaiden vaihtoon. Ja sitten jos sadetta tulee, tämä on niin laajalla alueella vielä, että jollakin kohdin niin kuin tässä vaikuttaisi siltä, että siellä tulee vettä. Saattaa olla, että jotkut kohdat kastuvat ja tässä on jokaisen kuljettajan kyllä sitten tehtävä rankasti omat arvionsa. Ajettava niin tarkasti kuin suinkin mahdollista, ettei vaan tapahdu lipsahtamista. Ja nyt olemme sitten pari kellon kyydissä jälleen. David Coulthard on siinä aivan tuntumassa. Ero on kaventunut 0,4 sekuntiin. 4,8 kuitenkin Häkkiseen. Häkkinen menee kovaa vauhtia siellä edessä, mutta Schumacher hiillostaa. Parasta kilpa-autoilua, mitä tänään olemme nähneet. Tosin ensimmäinen kilpailukin tänään meneillään. Ja siinä näkyy tuo Villeneuven levoton ajo, eli menee ulos ja Fisichella kuittaa. Hän kyttäsi tuota virhetilannetta. Renkaat ilmeisesti ovat kuluneet jo tässä vaiheessa Villeneuven autosta niin pahoin, että hänen ajolinjansa ovat näin leveät. Mikä on tilanne? Onko tässä Häkkinen suma? Jai, siellä on noin paljon pisaroita jo kameran linssissä. Oi, keltaat tai nämä oranssi kirjavat liput eivät onneksi vielä liehu missään. Kuivalla mennään, on menty nyt jo 45 kilometriä, 305 on kokonaismitta. Hurjaa taistelua. Sieltä tulee Schumacher ja onko nyt etäisyys niin, että hän pääsee heittämään rinnalle? Ai, miten lähellä tullaan! Ai, miten lähellä tullaan! Uskaltaako Schumacher tulla? Ja pääsee rinnalle ja Mika laskee ohitse. Siinä oli eräänlainen kulminaatio tässä kilpailussa. Nyt seuraa sitten tämä toinen tilanne. Mika ryhtyy kyttäämään ja ajaa täällä. Onkohan tässä niin kuin hiihtokilpailussa mentiin entisaikaan. Eli siellä sitten rakennetaan tätä tilannetta
Ferrarilla ainakin riemuitaan. Pitkään Schumacher ajoi aivan pinnassa kiinni ja nyt tulee vettä sillä tavalla, että nämä punakeltaiset liput on nostettu ilmoille ja nyt tulee varsinainen karuselli, kun siirrytään varikolle vaihdattamaan renkaita. Millä taktiikalla ja missä vaiheessa tullaan sisään? En tiedä ihan tarkalleen missä kohdin. Kyllä tuossa nyt näyttää ihan selvästi siltä, että Mika antaa sen tien. Hän näki, että Schumacher on niin lähellä ja hän haluaa olla ilmanhalkaisijana tässä vaiheessa. Menköön, ja näin Schumacher myöskin tekee. Häkkinen ottaa kyttääjän roolin tuossa taaempana. Saa nähdä, oliko tämä viisaasti tehty teko kaiken kaikkiaan, mutta Schumacher kovilla renkailla näyttää menevän nyt heti karkuun. Ja nyt ero tulee kasvaa. vettä. Ja nyt tulee vettä jo aika Nyt mukava. tulee myös lähtösuoralla, näin tulevat siellä varmasti ensimmäiset autot aivan pian sisään renkaiden vaihtoon. Ja nyt tietysti tuolla varikkomuurilla kytätään sitä, että kuinka kauan tämä sade kestää. Onko syytä tulla vaihdattamaan saderenkaat vai pystytäänkö ajamaan kilpailu sillä tavalla, että selvittäisiin näillä kuivankelirenkailla Barrichello ja David Coulthard. Näinkö on, että tässäkin tapahtuu ohitustilanne? Ainakin tullaan rinnalle. Barrichello ajaa aivan tuohon rinnalle, mutta pääsee. David päästää Barricellon ohitse, näin ovat siellä sitten asetelmat muuttuneet myös tuolla vähän kauempana. Selittämättömiä ovat nämä suunnitelmat ja kuviot tässä kaiken kaikkiaan, eli mikä tämä taktinen visio on. Nyt Barrichello on tavoittamassa jo Häkkistä. Häkkinen on Schumacherista 3,3 sekuntia heti jäänyt. Ja vettä tulee. Ei tule kovin paljoa, mutta sataa kuitenkin sillä tavalla, että aivan pian tämä lähtösuorakin on kokonaan märkä. Ja minkälaista dramatiikkaa löytyy sitten täältä hidastuskuvasta? No siellähän lähtee De La Rosa hyvältä paikalta ja menee ulos. Ei vaan Verstappen Arrow-stallin kuljettajana. Ja nyt sade kiihtyy ja se näkyy myöskin Ferrari-kuljettajan otteissa. Siellä pahtaa De La Rosa ja hidastaa huomattavasti. Nyt tulee ensimmäisenä renkaiden vaihtoon Johnny Herbert, hän tulee sinne renkaiden vaihtoon ensimmäisenä ja samalla menee ulos Marc Gené, hän oli paikalla 13. Jääkö pahasti sinne? Pääsee sittenkin jatkamaan. Sen verran mukavasti jäi tuohon reunaan, että hän pystyy jatkamaan, mutta tiukkaa on. Pystyykö hän vielä tuostakin jatkamaan? Pystyy. Häkkinen luistattaa siellä kovasti. Herbert sai ensimmäisenä ilmeisesti sadekelirenkaat alle. Ja näin mennään. 11,3 sekuntia oli Herbertin vaihtonopeus, kun oli ajettu 12 kierrosta. Ja Schumacher jatkaa edelleen kuivankelin renkailla. Jännäksi jos menee. Mitä tuli kerrottua noista kierrosajasta, niin viimeinen kierros vei aikaa jo 1.31.7, eli tuossa on kierrosajat putonnut jo sekuntikaupalla siitä, millä kilpailu aloitettiin. Häkkisen viimeinen kierros 1.38.6. Barrichellolla samaa luokkaa Mikan kanssa. Dramatiikkaa olemme nähneet tässä kilpailussa jo tämän ensimmäisen 20 minuutin aikana, ensimmäisten 10 minuuttisten aikana enemmän kuin monissa kilpailuissa yhteensä. Tämän kauden kilpailut ovat kauttaaltaan olleet hyvin jännittäviä. Siinä menee Ralf Schumacher, mutta tätä joukkoa vie tässä Jacques Villeneuve. Ja hänen takanaan De La Rosa ja sitten Eddie Irvine, Ralf Schumacher. Nämä 4 autoa taistelevat paikasta 6 parhaamman joukkoon. Villeneuve on 6. Ja nyt tulee Verstappen renkaiden vaihtoon ohi kuvan. Kerromme tuosta varikko suoralta. Näin sieltä tulee. Ja Salo tulee myöskin. Salo oli tuossa vaiheessa 16. Ja Schumacherilla nyt 5,1 sekunnin johto. Vaarallisen kovaa Schumacher ajaa edelleenkin tuolla ja näin siinä näkyy sitten tuo Marc Genén ulosajo. Marc Gené pyyhältää sinne näin, menee aika jyrkkää alamäkeä perä edellä, mutta sai niin kuin jo tunnettua hallittua tilanteen. Salolle nopeasti renkaat alle ja sitten hän pystyy jatkamaan 7,5 sekuntia, huomattavasti nopeampi kun verrataan sitä Johnny Herbertiin, mutta siellä on etusiipi myöskin karannut tuossa Marc Genén auton ulosajossa. Näin tulee Schumacher, mutta levottomasti liikkuu Ferrari. Mielenkiintoista nähdä, kuinka kauan Michael Schumacher aikoo tuolla radalla olla. Tulee mieleen eräs kilpailu, en enää muista millä radalla, se taisi olla Monacossa, jossa hän ajoi aivan hämmästyttävän monta kierrosta kuivankelin renkaalla sateessa ja pystyi silloin kääntämään kilpailun loppujen lopuksi itselleen selväksi voitoksi. Ja nyt siellä Jenson Button on ohittamassa, tai ainakin yrittää
Ralf Schumacher, ja ovatko he peräkkäin? Ei vaan Villeneuve. Ralf Schumacher kuittaa Villeneuve. Ralf Schumacher nousee nyt. Ja Villeneuve. Oi. Siellä on nyt autoja pyöriä. David Coulthard tulee McLaren kuljettajista, kun 14 kierrosta on ajettu. Ja Coulthard tulee sisään. Nyt lähikuvia. Katsotaan, ovatko on sadekelirenkaat. Hyvä sadekelirenkaat alle. David Coulthard lähtee ensimmäisenä kärkiautoista raivoamaan Märänkelin renkailla tuonne radalle. Sinne tulevat myöskin sitten Verstappen ja kuka oli siellä vielä sitten taaempana, joka tuli sisään. David Coulthard, Ricardo Zonta tuli myöskin sisään ja David Coulthard lähtee nyt hakemaan oikein uutta vauhtia sadekelin kumeilla ja hakemaan kärkeä kiinni. Eddie Irvine tulee siitä ja sitten rajulla rutistuksella Verstappen hänen eteensä. Mutta oliko Verstappen samalla kierroksella? Saattoi olla, että hän oli jo kierroksen jääneenä. Sieltä tulee sitten oli samalla Ricardo Zonta. Ainoastaan Frentzen on taulukkomme mukaan jäänyt kierroksella, mutta hän on jäänyt jo 12 niitä. Eli kaikki 19 miestä, jotka tällä hetkellä rataa kiertävät, niin mahtuvat 65 sekunnin sisään. Eli kaikki ovat edelleen vielä samalla kierroksella. Järjestys on nyt vielä toistaiseksi keinotekoinen Coulthardiin liittyen. Schumacher joka tapauksessa ykkösenä, Häkkinen toinen, Barrichello kolmas. Ja sitten veikkaanpa niin, että Fisichella nyt tulee sitten Ferrari-kuljettajasta Schumacher sisään. 15 kierrosta on ajettu, 15 tulee täyteen ja Michael Schumacher tulee renkaiden vaihtoon ja tästä tämä peli alkaa. Kyllä, mielenkiintoista nähdä mitä Mika tekee. Tulee myös, Häkkinen myös varikolla. Siellä on Ferrarin tikkunekkumies Andrea Paccari, joka on... Nyt katsotaan kuinka nopeasti tiimit työskentelevät. Jälleen samaan aikaan molemmat kuljettajat, mutta rauhallisemmin tulee Mika. Hän oli sen verran kauempana tuolla. Ero oli peräti 7 sekuntia tuossa mittauspisteessä. 12,1 Schumacherille. Kuinka paljon se on Häkkiselle? Siellä touhutaan. Onko ongelmia? On. Renkaan kiinnitys. Surkeus, mutta onneksi se saatiin kiinni. Liikaa palaa aikaa. Vieläkin on epävarmuutta. Mika lähtee liikkeelle 15,8. Nyt voidaan sanoa ja goodbye suurin piirtein tämän kilpailun voitolle. Siinä menee David Coulthardkin hänen ohitseen. Ja Mika putoaa tässä vaiheessa ainakin. Oi! Barrichello ja Coulthard. Barrichello ja Coulthard käyvät nyt kovaa taistelua. Barrichello ei ole vielä käynyt renkaiden vaihdossa. Tulee varmasti tämän kierroksen jälkeen. Sade jatkuu yhtenäisenä koko ajan. Joten tästä tuli nyt sitten tällainen todella raastava rankka koitos. Barrichello seikkailee nyt siellä oikein. Ketä siellä oikein on? Button on siellä ja nyt on David Coulthardilla kova paikka Buttonin kanssa. Mutta Coulthard yrittää molemmin puolin, joko sisältä tai ulkoa, mutta Button yrittää kaikin keinoin vielä kuivankelin renkailla selviytyä tuosta hirvittävästä taistelusta. Hän ajaa todellakin kuivankelin renkailla. Kyllä, ja nyt siitä Coulthard kuittasi hänen. Näin Coulthard pääsee jatkamaan ja sitten edessä on sininen auto, on Jean Alesi auto. David Coulthard on tällä hetkellä 5. Michael Schumacher on 5. hän ja nyt tulee Barrichello sitten sisään. Tuon tiedon mukaan monitorissa me lukee, että David Coulthard on 8, mutta se lienee oikeampi tieto, tuo ruudussa ollut tieto. Ja Barrichello ykkösasemasta, kun 16 kierrosta on ajettu, Barrichello tulee sisään. Ja nyt jos vielä haluamme pikkusen keventää tilannetta, vaikka äärettömän jännittävä dramaattinen tämä on, Miss Brasilia halusi ehdottomasti myöskin tuoda oman ajatuksensa tähän Barrichello nimen ääntämiseen, eli kaikille niille, jotka ovat jo levollisesti olleet sitä mieltä, että kun siirryimme ääntämisestä Barrichelloon, olemme olleet oikeilla linjoilla, niin Miss Brasilia soitti toki Rita Tainola hienolla avustuksella, todeten, että oikein äännettynä se on Pahikkello. Pahikkello, ja siellä on vähän kurkkuäänettä tuossa puolivälin tietämissä jotenkin niin kuin sorahtaa. Kuittasin tyydytyksellä, mutta totesin, että ehkä pidämme edelleenkin tämän meille niin tutun Barricellon, joka sopii eurooppalaisittain ja suomalaisittain niin hyvin suuhun. Siellä menevät sitten taistelupari Johnny Herbert ja hänen takanaan nyt sitten Ralf Schumacher. Tässä vaiheessa me siirrymme myöskin katkolle, mutta katsotaanpas tuo järjestys. Odotetaan sen verran aikaa, että saadaan tuo järjestys. Onko Ralf Schumacher kävi myöskin varikolla, ei ole toisena, eli monitorimme ei nyt anna oikein mitään kuvaa. Ehkä menemme katkolle. Tämä kierros pitäisi saada loppuun, sitten tietäisimme mikä on tilanne näiden kärkipään miesten
varikolla käyntien jälkeen. Ainoa mies, joka tuolla kärjessä keikkuu, joka ei ole käynyt varikolla, on Jenson Button Williams-autollaan. Kaikki muut ovat käyneet kertaalleen varikolla. Tähän väliin otamme huilaustauon ja kun tulemme katkolta, meillä on uutta tietoa, eli todellinen kärjen järjestys ja erityisesti myöskin faktista tietoa, kuinka monentena Mika Häkkinen ja Mika Salo ajavat tällä hetkellä. Nyt katko. Vettä tulee taivaan täydeltä koko tällä laajalla Nürburgringin rata-alueella. 18 kierrosta on ajettu. Michael Schumacher on ottanut kärkipaikan. David Coulthard on toisena. Mika Häkkinen komeasti kolmantena. Pedro de la Rosa, joka siinä taistelee Fisikellan kanssa, oli vielä äsken neljäntenä, mutta nyt Fisikella taitaa sittenkin ottaa. Ei vaan de la Rosa kiihdyttää. Ai, mennään kovaa. Siinä on hirvittävä taistelu neljännestä paikasta, mutta kyllä Fisikella kuittaa sen kokemuksella itselleen, mutta de la Rosa ei tietenkään luovuta. Takaa ja tarkasti kytäten. Fisikella siis neljäntenä, de la Rosa viidentenä, Eddie Irvine kuudentena, Verstappen seitsemäntenä, Barrichello kahdeksantena, Mika Salo 13. Salon edessä ovat Jean Alesi, Villeneuve ja Ralf Schumacher. Edelleenkin täytyy sanoa, että Williams-tallin kuljettajasta Ralf Schumacherilta odotettiin huomattavasti kovempaa suoritusta, mitä olemme nähneet. Oliko mahdollisesti niin, että hän lähti viidennestä lähtöruudusta painavammalla kuormalla ja laskettiin niin, että hän pystyisi ajamaan yhdellä pysähdyksellä? Mahdollisesti ja ei vaan oikein ole mennyt tällä kertaa putkeen. Ja me olemme nähneet tietysti tällä radalla vastaavanlaisia kilpailuja samalla kun sateen määrä vaan kasvaa. Nyt siellä kohta lähestytään sellaista tilannetta, ainakin osittain eri puolilla rataa, niin voidaan jo pitää tätä ilman ajamista jo jossain määrin vaarallisena. Siinä oli hyvin lähellä tilanne. Barrichello on nimittäin pudonnut kahdeksanneksi. Lähes 30 sekuntia kärjestä ja nyt Verstappenin ohitus tuottaa Ferrari-kuljettajalle suuria vaikeuksia, mutta antaako Verstappen tietä? Siinä ei taistellaan anna paremmuudesta. Ei anna tietä ja on kovasti heikko tuo kamerakulma myöskin tai kamera-autossa. Tärinä ja kosteus ovat tehneet tehtävänsä. Verstappen pitää 7. paikan ja Barrichello joutuu tyytymään 8. paikkaan. Tietää, että auto on nopeampi, mutta nyt taistellaan samalla kierroksella ja toinen edessä oleva pitää huolen siitä, että ihan helpolla ohituksiin ei päästä. Hollannissa huudetaan huraata. Sitten menee edessä myöskin Eddie Irvine, joka on päättänyt itse rakentaa oman kilpailunsa niin hyvin kuin suinkin mahdollista tällä vaikealla kelillä. Ja on tällä hetkellä 6. Pitää kiinni tuosta viimeisestä pistepotista, viimeisestä pistepaikasta. Schumacher 20 kierrosta takana ja mihin häviää kamera. Helikopterista löytyy laajaa näkövinkkeliä. Kameramies horjahti. Hiukan horjahtelee. Mika Häkkisen ja David Coulthardin eli 2. ja 3. välinen ero on siinä. Ainoastaan 1,3 sekuntia. Mika otti 2 sekuntia Davidia kiinni tällä kierroksella. Ja nyt tulee ilman muuta se tilanne, että kun ykköspaikalla heistä ei ole kumpikaan, niin nyt taistellaan mies miestä vastaan ja Davidin on antauduttava. Mikan on ohitettava, pystyttävä ohittamaan hänet taidolla ja tyylillä. Mikäli hän haluaa tästä kilpailusta menestystä, hänen pitää päästä Schumacheria tavoittamaan. Ero Schumacherin 13,4 sekuntia. Kun se oli 4 kierrosta sitten 11,5 sekuntia. Se on kasvanut 2 sekuntia. Siinä näkyy sitten kovaa taistelua. Ralf Schumacher tyytyy pikemminkin oikaisemaan tuossa kuin kääntämään. Ja nämä ovat niitä syitä, minkä takia Ralf ajaa tällä hetkellä siellä 10. Ja näin siellä Mika ohittaa David Coulthardin. Kyllä. Mika pääsee David Coulthardista ohitse. Ollaan nimenomaan tuolla radan jyrkimmässä nousukohdassa. Päästiin neulan silmästä ohitse tuolla matalimmalla kohdalla. Ja sieltä sitten Mika tuli ja pääsi komeasti ohitse David Coulthardista. Mika Häkkinen tällä hetkellä toisena. Ja nyt on mielenkiintoista alkaa sitten seurata tuota tilannetta Michael Schumacherin ja Mika Häkkisen välillä. Jos katsotaan mikä se oli tuossa viime kierroksella, niin se oli 13,4 sekuntia. Nyt nähdään kuinka Mikan auto toimii sadekelissä ja sadekelin renkailla. Saa nähdä. Mikan kierrosajat 1.34, mutta siinä oli ruuhkaa jonkin verran. Nyt tulee tuo tilanne hidastettuna vielä. Ollaan siellä neulan silmässä näin. David ajautui ulos ja Mika kuittaa välittömästi. Hurjalla ammattitaidolla ja vankalla kokemuksella tallitoverinsa ja peli on sitä myöten selvää. Jälleen näytetään siellä taulua. Näytetään lähinnä näitä eroja. 46 kierrosta vielä ajamatta ja ero 16,9 sekuntia. Ei vaan, nyt katsotaan tietysti Häkkisen ja Schumacherin välinen 14,5 sekuntia. 14,5 sekuntia on Schumacherin ja Häkkisen välinen ero.
Se on kyllä paljon, se on erittäin paljon, mutta mikä on Salon tilanne? Mika Salo menee siellä 13 toistaiseksi ja matkaa tuohon edessä ja vaan Alesiin on 3,5 sekuntia. Siinä menee kuitenkin sitten Petro Diniz käsittääkseni tuossa. Ja onko niin, että Schumacher on ohittanut kierroksella Petro Dinizin? Siltä vähän näyttää. Mazzacane on jo jäänyt aiemmin ja tämä kuva kertoo lohdutonta kieltä siitä, minkälainen keli on täällä saksalaisradalla. Valitettavasti. Lämpöasteita on 9. Siinä oli hyvin lähellä virhe. Hyvin lähellä virhe ja nyt pitäisi Häkkisen päästä ihan lähituntumaan kyttäämään näitä virheitä. Saksalaistähden virheitä ja ampua sitten uudelleen ohitse, niin kuin hän teki tuossa lähtökiihdytyksessä, mutta vettä on paljon radalla ja jalka vispaa hermostuneisuuden merkiksi. Tuo pieni horjahdus oli kyllä paha merkki siitä. Pari kello ja nyt sitten pari kellolla ohituspaikka ja onko siellä jälleen Verstappen? On. Verstappen ja mitä tapahtuu Vedolin Sikani? Hidas mutka, vaikea mutka ja Verstappenko vetää siinä hiukan ohitse tuon ja luiskahtaa sivulle ja siitäkö pääsee Ferrari-kuljettaja iskemään, onnistuu siitä ja nousee sitten Verstappenin ohitse 7. Ja Mika Häkkinen ottanut Schumacheria 2 sekuntia kiinni. Heti ensimmäisellä kierroksella, hyvä! Schumacher tietää, että Häkkinen on ehdottomasti vaarallisin kuljettaja silloin kun hänen suoritustaan mitataan. Kovasti horjahtelee Schumacher tuolla ja ehdottomasti hänkin ajaa kieli keskellä suuta märällä radalla hakien ehdotonta maksimisuoritusta, mutta niin tekee myöskin Mika Häkkinen, joka on ehdottomasti yhtä kova sadekelikuljettaja kuin Schumacher. Näin rohkenen väittää, vaikka monet ovat toista mieltä. Häkkinen on viime vuosina näyttänyt lahjakkuutensa märällä. Muistamme ne Ranskan ja monet muut kilpailut, jossa käsittämättömin ohituksiin, peräti 14 ohitusta, oliko viime vuonna, Mika Häkkinen teki sadekelillä lähtien kaukaa takaa ja pääsi aivan sinne kärkituntumaan mukaan. Schumacher ja 12,9. Siinä tulee Häkkinen. Ja Häkkinenkin joutuu nyt ohittamaan näitä hitaampia, jotka tekevät sitten vähän elämän vaikeammaksi, niin kuin tietysti Schumacherinkin ratakierrokset olivat hiukan hitaampia hänen ohittaessaan muun muassa Petro Diniz ja Gaston Mazzacane. Olemme puhuneet tässä lähetyksen alussa ja kilpailussa siitä, että minkälaisella rengasseoksella miehet lähtivät kilpailuun, ja silloin kun oli sää kuiva, niin Michael Schumacherilla on noista 2 rengasvaihtoehdosta tuo kovempi seos käytössä ja Mikalla pehmeämpi. Nyt tänä päivänä sadekelirenkaat ovat sellaiset, että ne ovat kuvioltaan samanlaiset ja niitäkin on 2 eri seosta, mutta meidän tiedossamme ei ole nyt se, että minkälaisella rengasseoksella nuo sadekelimiehet ajavat, mutta ainakin tässä Schumacher näyttää, että Formula 1-autoakin voi viedä kahva edellä, jos vain semmoinen löytyisi. Kyllä, ja hän sen osaa erittäin taitavasti. Olemme monet kerrat nähneet, kuinka hän vie autoa niin Benettonin aikana kuin myöskin Ferrarin aikana kahva edellä tyylikkäästi ja katsomot hurraa. Ja pari kello noussut Della Rosan edelle tässä vaiheessa 5. Ja järjestys, kun 23 kierrosta on ajettu. Häkkinen toisena Schumacherin takana. Ero 12,9 sekuntia. Se on asettunut nyt kutakuinkin tuohon tasoon. Coulthard 3. 19,5 eli 6,5 sekuntia Häkkisestä. Fisichella 4. 9,5 sekuntia Coulthardista. Pari kello 5. 8,5 sekuntia Fisichellasta, eli siinä on aika tasaiset erot, mutta sitten Della Rosa 0,6 sekuntia pari kellosta. Siinähän äsken se ohitustilanne, sitä ei taidettu näyttää, mutta pari kello pääsi ohittamaan Della Rosan nousten 5. Ja Della Rosa yrittää roikkua siinä sitten takana tiiviisti. Eddie Irvine on 7, Verstappen 8, Herbert 9, Ralf Schumacher 10 ja sieltä tulevat nimenomaan tuo 4 juuri. Siellä oli Irvine, Verstappen, Herbert ja Ralf Schumacher, Jacques Villeneuve 11, Jean Alesi 12, Mika Salo 13. Ja Mika Salo kertoi moneen kertaan, että voi kun tulisi sade, niin päästäisiin oikein meidänkin autolla näyttämään. Nyt on sadetta niin, että riittää. Mutta Salon auto ei tunnu sitten kuitenkaan nyt rakennetuilla säädöillä, joita onnistuttiin eilen ja viime yönä tänä aamuna hienosäätämään. Ei näytä toimivan sateella niin hyvin kuin se toimi aamun lämmittelyssä kuivalla. Ricardo Zonta todellakin pyörähtää. Otamme katkon 24 kierrosta ajettu ja Häkkisen ja Schumacherin väli. 1. ja 2. välinen ero on 14,1 sekuntia. Häkkinen raivaa tietä nyt ohitellen hitaampia kierroksella. Toivon mukaan Dinizkin on jo siellä jäänyt ja hän pääsee nyt sitten ajamaan ehjiä kierroksia
Me otamme katkon tähän väliin. Tämä ei ole Lontoon sumua, tämä on Formula 1-kilpailua Nürburgringin radalla, hurjaa menoa. David Coulthard kolmantena, vähän kylkimyyryä tullaan, kahva edellä. Mika Häkkinen edelleen toisena, mutta jää Schumacherille 17,3 tällä hetkellä. Ja tässä näyttää tämä vanha viisaus jälleen kenties nousevan esille. 10 edellistä kilpailua paalupaikkamies ei ole pystynyt voittamaan. David Coulthard lähti paalupaikalta, mutta Schumacher hallitsee kilpailua. Näinköhän on, että Schumacher pystyy erikoisen hyvin sadekelit hallitsevana kuljettajana pesemään koko muun joukon ja ottamaan täällä voiton itsellensä. Ja Salo tällä hetkellä 13. Edellä Jean Alesi Belgian-autolla 5,1 sekunnin päässä ja takaa Saloa ahdistaa Jenson Button vajaan sekunnin päässä. Miesten eroa viime kierroksen aikana oli 0,8 sekuntia. Siinä on kovassa paikassa Mikakin. Sieltä tulee nuori hurjapää Williams BMW-autolla takaa ja varmasti tulee tekemään kaikkensa päästäkseen Salosta ohi, mutta toivotaan, että tuo auto myös keventyessään, tuo Sauber-auto, niin löytää lisää vauhtia. Salo itse sanoikin, että kyllä toi muuten, mutta kun suora nopeus ei tahdo oikein riittää näitä vahvempia myllyjä vastaan. Ja vaikka täällä ei paljon suoria ole, mutta varmasti sen verran juuri, että se vähän maksaa, mutta nyt on kyllä niin huonot olosuhteet, että kyllä tässä rupeaa pikkuhiljaa kaiken näköinen aerodynamiikka ja niin päin pois, niin lentää pikkuhiljaa tuonne roskankoriin. Ja kysymys on miesten rohkeudesta ja taidosta tuntea ja tietää, miltä auto alla tuntuu, kun tullaan jarrutuksiin. Paljon on siipeä. Kyllä, kaikilla on paljon siipeä, koska se on ensimmäinen ja ainoa vakuus siitä, että saadaan jotenkin auto pysymään tuossa radan pinnassa kiinni. Ja sitten tulee Ralf Schumacher ja yrittää Verstappenin ohitse, mutta ei onnistunut. Ensin sisältä, mutta muljahti ulos. Eddie Irvine on siis 7. Verstappen 8. Ralf Schumacher 9. Johnny Herbert 10. Villeneuve 11. Jean Alesi 12. Siinä oli tietty rypäs, aika monta autoa lähellä toisiaan. Sitten tulevat sieltä Salo ja Button. Ja ero puoli sekuntia. Kyllä, ja Michael Schumacher ja Mika Häkkisen viimeinen kierros oli lähes 100 sekunnilla liian yhtä nopea. Mutta ero kuitenkin on valitettavasti 17,3 sekuntia. Nyt tietysti tämmönen tekninen kysymys on pakko heittää, kun ei vieläkään olla puolivälissä. Tuleeko niin, että, tai kestääkö tämä sadekelirengas koko kilpailu? Pitääkö tulla kertaalle vaihtamaan uudet sadekelirenkaat, kun vettä näyttää edelleen satavan ihan samalla lailla? Näistä tämän vuoden sadekelirenkaista on valitettavan vähän kokemuksia näissä tällaisissa olosuhteissa, missä nyt juuri ajetaan. Ja varsinkin niin kuin meidän median edustajien kohdalla, niin meillä on niin kuin vähän muistikuvia siitä, että miten nuo renkaat ovat aikaisemmin kestäneet, mutta aikaisempien vuosien kokemuksen perusteella niin paljon kuin tuolla radalla on paljon vettä, niin rengas ikään kuin pysyy paremmin kunnossa, mutta sitten kun tuonne kuivuu kuiva ajorata, niin sitten alkaa tapahtumaan ja sitten saattavat renkaat mennä ruvelle, mutta kun tuota taivasta katselee, niin juuri tällä hetkellä ei näytä mitään merkkejä siitä, että sade vähentyisi, pikemminkin se tuntuu vain kiihtyvän. Pää kallellaan, milloin oikealle, milloin vasemmalle ja ratti vonkuu siellä sisällä, kun Mika vääntää, yrittää tehdä kaikkensa niin, että saisi tämän McLarenin lentämään. Äärettömän hyvät säädöt olivat autossa ja siellä on sitten Salo. Kyllä. Äärettömän hyvät säädöt saatiin tuohon McLaren-autoon tuon aamun lämmittelyn aikana. Mika oli enemmän kuin tyytyväinen, mutta tämä keli teki sitten tepposensa ja siinä oli sitten Salolla liikaa kenties yrittämistä. Kyllä. Kanttikivien yli ja auto ajautuu tuonne. Harvinainen kenties virhe, kuljettajan virhe, mutta tuossa edellä ollutta tilannettahan me emme nähneet. Oliko niin, että Button oli jollakin tavalla jo ahdistanut liiankin lähelle. Joka tapauksessa Mika veti kanttikivien yli siitä ja ne kanttikivet varsinkin kun sisäkurvista mennään ja kovaa mennään, niin nehän kallistavat vielä entisestään. Ovat liukkaat maalatut pinnat, siitä lähdetään aika iloisesti irti. Ja sinne jäi Sauber-auto hiekalle. Nosturit tulevat paikalle ja auto viedään ilman muuta kiireen vilkkaan sitten sivummalle. Todellakin harvinainen virhe Salolle. Salo ei ole yleensä tehnyt ajovirheitä, mutta näissä olosuhteissa niin pieni arviointi saattaa maksaa juuri noin paljon. Näin vaikutti siltä, että hän ajoi vähän liian paljon tuon sisäreunan yli ja siitä auto lähti sitten liukumaan. Viime vuonna täällä pääsi maaliin 10 autoa, toissa vuonna 16 autoa, 97 10 autoa.
ja 9.6 13 autoa. Tällä hetkellä kilpailussa on mukana 18 autoa. Iso joukko vielä, mutta erot ovat varsin suuria. 14 autoa mahtuu samalle kierrokselle. 4 tulee sitten sieltä jo kierroksella jääneenä, eli Häkkinen ja Schumacher ja Häkkinen ovat ohittaneet. Ja kovaa taistelua edelleenkin sieltä kärkipaikoista. Verstappen yrittää väkisin Irvinesta ohi. Ja kohtaavat siellä ja näin tulee romua. Sinne jää Ralfi, sinne jää Eddie Irvine varmasti. Kyllä. Oi. Siinä lähtösuoran jälkeisessä mutkassa, mutta Ralf pääsee jatkamaan vielä. Ei muuta kuin uutta takasiipeä ja sitten taas baanalle. Se on vaan tuo takasiiven kiinnitys on sen verran konstikas juttu. Elikkä... Se ei yleensä, ja sinne Irvine jatkaa sitten hiekalle. Kyllä. Hänelläkään ei ollut takasiipeä ja hän ei ehkä sitten osannut tarpeeksi varoa, että pitoa takapäässä niin, ei ole. Kuka tiesi edes huomannut sitä. Ja silloinhan ei auto kääntyessään niin peräpää pysy radassa kiinni lainkaan. Ja tässä tulee tuo tilanne lähtösuoran ja niin siellä on tämä rakennus pahasti edessä, mutta Verstappen tulee rinnalle ja Irvinin auto ilmeisesti ajautuu päin. Pyörähtää siitä ja suoraan sitten Ralfin eteen. Noin lähti takasiipi Williamsista ja... Näinkö muut pystyvät hallitsemaan, sen verran on etäisyyttä, että pystyvät hallitsemaan. Ja Verstappen yrittää sisäkautta ihan oikeudenmukaisesti, mutta Eddie Irvine, ulkokautta anteeksi, Eddie Irvine oli sisällä. Ja se teki niin, että kun kovalla vauhdilla tultiin tuohon, niin auto ajautui todennäköisesti hallitsemattomasti sitten liikaa tuonne vasempaan reunaan, jossa oli sitten Verstappen ja autot koskettivat toisiaan ja peli oli pelattu, molemmat keskeyttivät. Ai ja Verstappen on ajanut pahasti ulos. Oikein kunnon mälli. Ja mikäs tämä mälli on? Hän pystyi äsken säilyttämään paikkansa, mutta nyt sitten on vedetty kaiteeseen oikein kunnolla. Kyllä. Mies onneksi selviytyy tästäkin. Se on tuo sama mutka tuossa mäen päällä kuvan ulkopuolella ylhäällä, mistä Salo lähti niin ikään liikenteeseen radalta ulos. Ja todennäköisesti sama paikka, missä David Coulthard menetti mahdollisuutensa voittaa Nürburgringin kilpailu viime vuonna. Saattaa olla. Mutkassa 9 se on se paikka. Eli täältä näin tullaan. Siinä ensin näkyy tuo Eddie Irvinin ajo. Takasiivetön Jaguari. Yllättävän kovaa hän tuli ja ilmeisesti ei huomannut tuota ei paikkaa. tiennyt tuota, että puuttui autosta vähän osia. Ja näin nyt sitten Verstappen hakee koppiautoa kiireesti sateesta pois. Ja kärjessä tilanne Schumacher johtaa, Häkkinen toinen eroa 18,2 sekuntia. Coulthard kolmantena jäänyt Häkkisestä jo 19 sekuntia. Fisichella kolmantena ja häntä painostaa Rubens pari kelloa koko ajan. Vain niin Coulthard kolmantena, Fisichella neljäntenä ja pari kello viidentenä painostaa Fisichellaa vain 0,4 sekunnin päässä. Siinä tulee kova taistelu Barricellon ja Fisichellan kesken ilman muuta. Ja siellä vähän näytettiin jo lippujakin tuossa lähtösuoran alkupäässä. Kyllä, siinä oli yksi hitaampi, oliko Mazzacane tuossa parivaljakon Fisichella pari kello edessä ja sen takia Mazzacanelle näytettiin lippuja, sinisiä lippuja, että tekisi takaa tuleville tilaa. Kierrosajat, Schumacher 1.30,2, Häkkinen 1.31,8. Nyt oli Häkkisellä joku hitaampi ohitus siellä tai ohitettavana, koska tuo oli noin vaatimaton kierrosaika. Jai, siinä oli Schumacherilla jälleen mahtavan hieno paikka, mutta hän selvittää sen. Auto oli ajautua tuossa Vedolin sikanissa poikittain. Jälleen varikon portin kulmilta tullaan ja lähdetään uudelle kierrokselle. 32 kierrosta tulee täyteen. Ollaan nyt aika lähellä puolivälejä. 67 kierrosta ajetaan kaiken kaikkiaan, ellei tuomaristo puutu peliin ja keskeytä aiemmin. Aivan. Ja se saatetaan tehdä ainoastaan siitä syystä, että sade on liian rankka, taikka sitten otetaan turva-auto ajalle ja ajetaan sitten rankkasateessa jonkin verran letkassa, niin kuin on nähty tapahtuvan aikaisemminkin. Tulee mieleen eräs kilpailu tässä pari vuotta sitten tuolla Span radalla. Silloin ajettiin pitkään kovan rankkasateen aikana turva-auton takana ja odotettiin vain, että sade hieman rauhoittuisi ja sitten kilpailu jatkui. Tässä tuo pari kello ohittanut Fisichella. Näin pari kello on pystynyt nousemaan kovalla taistelulla monien kuljettajien ohitse. Pari kellon hyvät suoritukset monissa epävakaan sään aika-ajossa eivät ole sattuma. Pari kello on erittäin taitava sadekelikuljettaja ja tämä tulos nousu tuonne 4. paikalla kertoo parhaiten juuri hänen suorituksestaan ja taidostaan. Uutisia maailmalta. Renny Harlin, joka valmistelee elokuvaa kart-sarjasta, kertoi ennen lähetyksemme alkua, että hän ajoi eilen Fontanan erittäin nopealla ovaaliradalla
20 täyttä ratakierrosta. Parhaimmalla ratakierroksella keskituntinopeus 300 kilometriä tunnissa ja se on hirvittävän kovaa vauhtia. Hän halusi vaan välittää terveisiä suomalaisille moottoriurheiluystäville, että hänen pojastaan tulee tulevaisuudessa kilpaaja ja terveisiä äidille koti-Suomeen. Renni pyysi välittämään. Ja hän samalla totesi, että hän on nyt sitten 5. suomalainen, joka on ajanut tosi kovaa formula-autoilla ratakierroksia. No se on totta. JJ, Mika, Salo ja Keke. Ja nyt sitten Renny Harlin oikein Fontanan maailmankuululla Salman nopealla ovaaliradalla. Mutta sitten jälleen kiinni tähän. Eikö sovi unohtaa Tero Palmrothia, joka oli eräänlainen uranuurtaja aikanaan Indy 500 kisoissa ja parhaimmillaan ylsi siellä 12. Ilman muuta. Renny on sarjassamme kuudenneksi tässä kovalla listalla. Kyllä. Ja heinäkuun 3. päivänä aloitetaan sitten tämän kartsarjan varsinaisen draaman kuvaukset ja aikanaan tuo elokuva varmasti tulee Suomeenkin ja on sitten kova menestys. Näin pari kello tulossa. Pari kello tulee nyt sisään vaihdattamaan sadekelirenkaat ensimmäisenä kärkiautosta toisiin renkaisiin. Ja edelleenkin sadekeli ja nyt me saamme vastauksen siitä, että mitä ilmeisimmin tuo rengas ei kestä yhtä kokonaista kilpailua. Ei. Vaikka tuota vettä siellä on paljon ja se tulee koko ajan taivaalta. Sitä ei tule aivan kaatamalla, mutta hyvin tasainen sade kuitenkin koko ajan kastelee tätä tienoita. Ja huippunopeudet laskevat, joskin Schumacher ajaa nyt sitten alle 1.30, 1.29,8. 34 kierrosta tulee täyteen ja pari kellolla on jälleen hirvittävän kova työ, kun hän lähtee sieltä hitaampia ohittamaan. Ja missä vaiheessa tulee sitten Schumacher vaihdattamaan sadekelirenkaan? Ainakin siellä on rykmentti valmiina ottamaan hänet vastaan. Näin siellä on Jean Alesi Prostallin puolella käy vaihdattamassa. Onko niin, että siellä on Ferrari jo kaikin puolin valmiina? Kaikki ovat valmiina. Ja Schumacher mitä ilmeisemmin sitten seuraavalta kierrokselta, kun 35 kierrosta tulee täyteen ohitettu puoliväli. Schumacher tulee sitten renkaiden vaihtoon ja olosuhteet ovat ankaran koleat. 8 astetta, tuulee, sataa. Ja Häkkinen 17,8 sekuntia Schumacheria jäljessä. Ja kulka on jäänyt Häkkisestä jo liki puoli minuuttia, eli 24,8 sekuntia. Ja nyt sitten seuraamme jännityksellä, kuinka kieli keskellä suuta Schumacher selviytyy tästä viimeisestä kierroksesta ennen kuin hän tulee renkaiden vaihtoon. Laskeutuu tuolta jyrkkää mäkeä alas sieltä notkon pohjalta edelleen oikealle. Tullaan tuo Vedolin hidas mutka, jossa vedetään noin 100 kilometriä tunnissa kuivalla kelillä sateella huomattavasti hitaammin. Noin 70-65, näin, se menee taidolla ja sitten Schumacher tulee sieltä näin ja kaikki ovat valmiina, polttoainetankkaus, samoin sitten renkaiden vaihto, 35 kierrosta tulee täyteen ja Schumacher ottaa toiset sadekelirenkaat alle ja näin jälleen hitaasti, rauhallisesti, varmasti harkiten sisään kilpailujohtopaikalta, polttoainetta sinne näin. Ja sitten katsotaan, että kaikki menee kaiken kaikkiaan 11,8. Ensimmäinen pysähdys oli 12,1, mutta Häkkinen onnistuu ohittamaan siinä Schumacherin. Se onni tässä nyt olisi tietysti, että jos Häkkinen pystyisi ajamaan näillä samoilla renkailla maaliin asti, mutta lienee teoreettista höpinää. Joo, täytyy nyt katsoa. Kaikki on aina tietysti mahdollista ja riippuu vähän siitä, että mitkä kaikki... Me tietysti näimme, että tuo Häkkisen ensimmäinen pysähdys kesti pitkään sen takia, että hänen auton takarenkaan kiinnityksen kanssa oli omat ongelmansa ja mitäs täällä tapahtuu. Häkkinen johtaa. Häkkinen siirtyy siis kärkeen jälleen, kun oli 35 ajettu. Mutta kuinka pitkään tätä riemua riittää? Ainakin Mika pääsee nyt toivon mukaan puhtaalla ratakierroksella kaventamaan tuota etumatkaa niin paljon kuin mahdollista. Se oli 14,3 sekuntia, eli se oli kaventunut jo aika paljon. 3 sekuntia ihan niistä kaikkein kovimmista, mikäli oikein muistan. Erkki Mustakarilla on muistiinpanot vielä tarkemmat tuossa. Ja nyt sitten muutama sekunti vielä lisää, niin tästä kenties kehkeytyisi hieno taistelu, jos Häkkisen toinen pysähdys olisi esimerkiksi tällaiset noin 6-8 sekuntia tasossa. Renkaat vaihtuvat kyllä 5,5 sekunnissa, mutta tankkaamiseen menee sitten aina vähän pidempi aika.
Barrichello putosi tuon oman varikkokäyntinsä aikana sijalle 6. Hänen edessään jälleen kerran De La Rosa, mutta ero on 7 sekuntia. Niin ikään sitten Fisichella, ja ero Fisicellaan on 15 sekuntia kaiken kaikkiaan. McLarenilla katsotaan rauhallisesti. Mikä on tilanne? Vielä kukaan ei ole ainakaan ryhmittynyt tuohon lähtötilanteeseen tai tuohon varikkosuoralle valmistautuen renkaiden vaihtoon. Häkkinen kärjessä, Schumacher toisena, ero 20 sekuntia. Ero 20 sekuntia ja nyt siellä hiukan huolestuneen näköisenä seurataan, tehdään jonkinasteisia säätöjä tuon polttoainetankkausjärjestelmän kanssa Ferrarilla. Oliko mahdollisesti jotakin epäonnea tuossa, saatiinko polttoainetta tarpeellinen määrä tuonne Schumacherin auton tankkiin? Todennäköisesti kaikki meni ihan hyvin. Ero siis lähes 20 sekuntia, 19,7 sekuntia viimeisin tieto Häkkisen ja Schumacherin kesken, kun 36 kierrosta on ajettu. Tuo ero ei riitä siitämään Mikaa kilpailussa kärkeen, se on varmaa, koska näissä olosuhteissa tuo varikolle ajo ja sieltä ulos ajo vievät noin 25 sekuntia aikaa ja nyt kun tuo ero on 19,7, niin tätä samaa vauhtia, jos miehet rataa kiertävät, niin Mika ei pysty varikolla käyntinsä jälkeen pysymään Schumacherin edellä, ja nyt niin kuin tuo kuva kertoo meille, se on hieman vajaa 20 sekuntia tuo ero. Eli se on onneksi pysynyt koko ajan nyt samana tämän viimeisen kierroksen aikana, eli Mika tietää Schumacherin vaarallisuuden ja hänet pidetään ajan tasalla. Siinä näkyy ero sitten Coulthardin ja Fisichellan välillä. Se ei ole kovin paljon, no on se kyllä tällä kelillä, niin kyllä siinä Fisichellan pitää ihmeitä tehdä. Ja varsinkin kun sieltä tulee takaa Barrichello, joka on käynyt 2 renkaiden vaihdossa. Edellä ajavista ainoastaan Schumacher on käynyt niin ikään 2. 22,5 sekuntia. Hienoa Mika! Häkkinen jättää tässä vaiheessa Schumacheria. Se oli loistava rutistus. 5 sekuntia pystyi Häkkinen ajamaan karkuun Schumacherista. Nyt menee peli jännäksi. Toivottavasti siellä eivät nämä hitaat sitten ole pahassa paikassa hidastamassa Häkkisen menoa, koska se on ilman muuta sitten sellainen ratkaisu, jos tämän tyyppinen tilanne lähestyy, niin Häkkinen otetaan varmasti aika nopeasti sisään. Joo, nimittäin siinä hitaampien takana, vaikka autoissa on nopeuseroa valtavasti, niin tuo vesiryöppy tekee tuon näkyvyyden niin surkeaksi, että siinä ei koskaan oikein edes tiedä, kuka siinä ajaa edellä ja kuinka kovaa siinä menevä auto menee. Ja M-pisteitä ei saada koskaan, kun ajetaan peräedellä ja tullaan lavetilla. Sen varmasti jos Verstappen erittäin hyvin tietää. Ja täältä yritämme katsoa myöskin näitä varikkotauluja. Tällähän tämä uusi varikkorakennus, joka maksoi kaiken kaikkiaan yli 250 miljoonaa Suomen markkaa, valmistui toukokuussa, on aivan Malesian tyyppinen luksus varikkorakennus. Euroopan radoilla taitaa 2 radalla olla sen tyyppinen varikkorakennus, jonka sisälle mahtuvat myöskin nämä kuorma-auton, Eurosarjan kuorma-autot komeasti sisälle. Nyt kun katsotaan kaiken kaikkiaan tätä rakennelmaa, selostuspisteet ovat huomattavasti eri kohdassa kuin normaalisti. Me emme pysty täältä näkemään näitä varikkotauluja kovinkaan hyvin. Toivomme, että televisiokuva välittää niitä. Menemme ihan kohta katkolle, mutta pitää odottaa tämä kierrosta, näemme mikä siitä se tuli ero. 25 sekuntia, Häkkinen karkaa. Häkkinen karkaa, eli pystyy kasvattamaan eroa Schumacherin koko ajan reilusti lisää. Nyt tuli 3 sekuntia. Kyllä. Nyt saattaisi olla se aika tulla sisälle, nimittäin kohta Mika ottaa hitaampia kiinni ja sitten on taas se vaara, että tuo revitty ero, niin taas se menetetään siinä, kun vähän aikaa joudutaan tuolla soutamaan hitaampien takana. Nyt tulee se tulivuoren purkaus, mitä me toivomme Mika Häkkiseltä. Ankaraa kraateria pesään ja kehiin. Me elämme sellaisella alueella juuri tällä hetkellä täällä Eiffelvuoren kupeessa. Täällä on monia tulivuoren kraatereita, täällä vulkaanisia alueita. Niistä nyt sitten voimaa Mikankin menoon, oikein tulta ja tappuraa. Hyvin menee toistaiseksi. Käydään katkolla ja sitten katsotaan, kuinka hurjaksi tuo Mikan ero oikein on noussut. Ja ainakin vielä näytetään jotain varikkotaulua Mikalle. Ei välttämättä sisälle tulotaulua ja siellä ei ole minkäänlaista liikehdintää. Siinä menee Mika ja ainakin 1 ehjä kierros on edessä. Mennään katkolle nyt heti. Huikea taistelu jatkuu täällä, Euroopan Grand Prix. Ja jäljellä vielä 27 kierrosta, olosuhteet ovat edelleenkin kurjat ja harmillisesti Mika on jäänyt Alex Wurtzin taakse. Mutta nyt sitten Mika pääsee ohitse.
sopivasti mainoskatkolta, kun palaamme. Mika pääsee ohitse ja Schumacher pääsi hieman kaventamaan tuossa. Kyllä, tuo ero oli parhaimmillaan jo 26,7 sekuntia, mutta kun Mika jäi tuohon Wurtzin taakse jumiin, niin se kaventui sekunnilla. Ja nyt on jännittävää nähdä, kun tulee kierros 41 täyteen, mikä on tuo Mika Häkkisen ja Michael Schumacherin välinen ero, koska siitä nyt paljon riippuu se, että kuinka Häkkinen onnistuu, kun hän menee vaihtamaan autossaan olevat sadekirjarenkaat, mutta ainakaan vielä Mika ei tule niin kuin näemme tässä kuvassa, ja tuolla McLarenin varikolla on aivan rauhallista. Hei, käytit sanaa kun. Ja nyt tulee mieleen tietysti sellainen, jonka katselijat ovat huomanneet. Aikaa kului 15,8 sekuntia. Oliko se välttämättä ongelma? Tankattiinko kenties auto niin täyteen kuin mahdollista? Joo, mielessäni kyllä siinä puuhailtiin takarenkaan kimpussa tavallista pitempään. Tämä on toiveajattelua. Toivotaan, että tässä on tällainen Jos samanaikaisesti bensansyöttö tötterö oli auton kyljessä kiinni, niin silloin tietysti se oli mahdollista, mutta kyllä olin havaitsevinani, että ainoastaan tuon renkaan kiinnitykseen liittyy joku ongelma ja sen takia Mika valitettavasti viipyi siellä niin pitkään, mutta ero on edelleen yli 25 sekuntia. Ai. Tämä oli eräänlainen aha-elämys, joka mukavasti jostakin tuli. Voi, on tämä rankkaa. Tämä on niin rankkaa. Odottaa nyt sitten, että mitä tässä oikein tulee tapahtumaan. Edelleenkin McLarenin puolella ollaan täysin rauhallisia. Ja taas siinä on hitaampi edessä. Tällä kertaa Johnny Herbert. Toivottavasti Johnny antaa hyvin tietä, mutta onpa tämä hirvittävä tämä keli täällä. Ei oikein tahdo nämä televisiokuvat välittää sitä, että mitä täällä oikein on tekeillä. Pahinta mitä nyt voi tapahtua on se, että nyt tulisi turva-auto eteen ja antaisi kyllä Schumacherille niin kuin taivaan lahjana 25 sekuntia menetettyä ajoaikaa niin lahjaksi. Eli siinä mielessä, niin jos on pakko renkaat vaihtaa, niin se pitäisi tehdä. Se olisi ehdottomasti myöskin epäoikeudenmukainen päätös, koska silloin kilpailuasetelma muuttuu. Se tehdään sitten ihan tahallisesti, näin voisi sanoa, koska sellaiseen ei välttämättä ainakaan nyt näin edelleenkin maallikon silmin arvioituna ole mitään syytä, koska sade on ihan samanlaisena jatkunut koko ajan. Katselemme vastapäisen hienon rakennuksen tummia ikkunoita vasten ja siitä pystymme kontrolloimaan hiukan tätä sateen määrää. Sateen määrä muuten sekin näkyy tietysti meidän ruudussamme, vaikka tällä hetkellä paitsi että ei näy. Ei näykään, juuri se rivi on pimeänä. Kyllä, se on ainoa mikä ei näy. Sen verran on tullut vettä, että on mennyt yli horisontin. Ai, siinä on Jean Alesi vastaan. Komeasti paraatimuodostelmassa mennään. Alesi, Wurz. Ja tuulen voimakkuus kuitenkin nähdään, se on 2,2 metriä sekunnista ja tuulen suuntaan koko lailla suoraan idästä, eli pääsuoran suuntaisesti. Jälleen hitaampi edessä Mikalla, 25,2 sekuntia jälleen, kun kuljettajat leikkasivat tuon lähtölinjan. Se on hienoa, se on pysynyt samanlaisena. Ja jälleen katsotaan toisella silmällä tuonne, mitä tapahtuu tuolla varikkomuurin luona McLarenin kohdalla, ei mitään ihmeempää. Ajokierroksia jäljellä tällä hetkellä 25. Ihme on, jos tästä selviydytään niin, että Mika ei enää tule renkaiden vaihtoon ja tankkaukseen. Mutta toivotaan, että se ihme on totta. Villeneuve on 7. Tiukassa ovat Bartallin pisteet tällä kaudella edelleenkin, vaikka alku oli kovin lupaava. Mutta taistelua ja Villeneuvehän on eräänlainen jokeri tässä maailmanmestaruussarjan kovimmassa kilpailuruletissa, kun ajajapaikkoja katsotaan ensi kaudeksi. Nyt siellä on Mika todellisessa vesisuihkussa 2 auton takana ja se on todella vaikeata, koska Villeneuve taistelee Fisichellen kanssa sijoituksesta ja Mika on nyt heidän takanaan jumissa pahasti. Kyllä, kuittaamassa heitä kierroksella, että heille pitäisi näyttää nyt sinisiä lippuja ja kaiken maailman valoja vilkuttaa, että he ymmärtävät, että sieltä tulee yksi nopea kuski takaa ja antaa sillä lailla tietä. Schumacher pystyy kaventamaan nyt viimeisellä kierroksella 1/10, onneksi vain. Onneksi vain, mutta nyt saattaa olla, että kavennusta tulee vähän lisää tällä kierroksella. Toki se sitten toivon mukaan taas venähtää toisenlaiseksi, kun Schumacher joutuu tähän samaan pussitukseen. Nimenomaan. Siniset liput siellä kyllä heiluvat, kun hallitsevalla maailmanmestarille, autoa numero 1 ajavalle Mika Häkkiselle, ei vaan hänen edessään oleville näytetään ohitusmerkkiä. Niin olin sanomassa sitä, että Villeneuven väitetään Monacon kilpailun yhteydessä 2 viikon kuluttua ilmoittavan, että hän jättää Bartallin ja siirtyy avoimille kuljettajamarkkinoille. Mitä suurimmalla todennäköisellä tuon auton ratti, joka tuossa ajaa Häkkisen edellä? Benettonin, eli tulevaisuudessa Renaultin ratti. Kyllä.
Mutta tähän on jälleen pakko heittää kova viesti, joka tulee maailmalta ja voisiko sanoa aika lailla myöskin luotettavista lähteistä. Väitetään, että Villeneuveillä on esisopimus Ferrarin kanssa. Sekin on mahdollista. Hän on erässä yhteydessä myöntänyt, että työmatkat lyhenee kaudella. Mihin tämä laskelma pohjautuu? Se on mielenkiintoista tietää. Kyllä. Ja siihen varmasti nyt saadaan siitä aika vaan, pian. ohi. Nyt vaan nopeasti ohi. Siihen saadaan varmasti myöskin selvyys. Legendaarisen hienoa olisi ilman muuta se, jos... 21,9 sekuntia. Nyt menetimme 4 sekuntia tuon kierroksen aikana. Mutta Schumacher tulee näiden samojen veijareiden taakse ja joutuu samalla lailla taistelemaan. Niin, legendaarisen komeaa se olisi ilman muuta, jos Villeneuve isänsä jalanjäljissä ajaisi Ferrarilla jonakin päivänä maailmanmestaruusvoitoista. Se olisi todella komeaa, mutta niin kuin kuva kertoo, McLarenin puolella renkaiden vaihteet ja tankkaajat ovat ainakin nousseet valmiusasemiin. Ja nyt taas Häkkinen tykittää menemään oikein kunnolla. On hän taitava, kerta kaikkiaan taitava kuljettaja, mutta 3 sekuntia meni tuossa äskeisellä kierroksella muiden takana ollen 31,088. Ja nyt oli äskeinen kierros Schumacherille ja Häkkisen 1,34,3. Nyt sormit ja varpaat ristiin. Jos Häkkinen tulee nyt varikolle, niin nyt sitten täytyy tapahtua asioita ja nopeasti. Ja sieltä Häkkinen tulee ja nyt tulee varikon portille ja suoraan sieltä sisään. Ei tämä toiveuni ollut totta. Kyllä renkaiden vaihto on pakko tehdä hallitsevalle maailmanmestarille ja katsokaa näitä turvavarusteita. Mitään ei ole jätetty sattumanvaraa, nyt kaiken on onnistuttava. Aivan 100%. Huippunopealla aikataululla ja teknisellä toteutuksella. Siitä auto ilmaan, renkaat irti. Ja näin Mika on sisässä, 45 on ajettu. Kuinka nopeasti saadaan polttoainetta? Hyvin nopea, 7,8 ei ollut kuin 7,8. Mutta siinä tulee Schumacher ja menee ohitse. Ei Mika pysty. He tulevat onneksi niin, että ovat lähituntumassa tästä eteenpäin. Ja Mikalla uudet renkaat, Schumacherilla kuluneet renkaat. Mikä on miesten välinen ero? Sieltä Mika tulee ja nyt se alkaa. Nyt se jännitys tiivistyy. Häkkinen tulee ja lähtee tavoittelemaan Schumacheria. Loistavaa työtä tehdä tuo äskeinen vaihe niin kovaa karkuun kuin suinkin mahdollista. Mika teki siinä ihan oikein, mutta nämä hitaammat olivat sitten sotkemassa tätä asetelmaa. Ja Coulthard sisään. Olisi kenties pitänyt siinä 27 erossa tulla sisään, Kyllä. joka olisi ehdottomasti ollut paras ratkaisu. Kyllä. 45 on ajettu, niin ikään tulee Coulthard sisään vaihtamaan renkaat. Ja toisaalta edelleenkin on äärettömän mielenkiintoista seurata, tuleeko Schumacher vielä kertaalleen sisään. Kahdesti hän on siellä kyllä käynyt jo ja matkaa maaliin ei ole enää kuin parikymmentä kierrosta. 22 kierrosta ja näin lähtee sitten Coulthard. Renkaiden vaihto on takana, siinä menee sitten De La Rosa ja Rubens Barrichello, eli Coulthard putoaa tällä hetkellä 5. Sade tekee yllätyksiä. De La Rosa 4. tässä vaiheessa. Kyllä. Mutta De La Rosa ei ole käynyt kun kertaalleen renkaiden vaihdossa. Saattaa olla, että hän menettää tuon hyvän 4. paikkansa vielä. Voi olla myöskin, että Barrichello ahdistaa hänet vielä jossakin vaiheessa niin, että Barrichello pystyy kuittaamaan. Ja nyt kun katsomme kuvaa, niin kuva kertoo ihan toista. David Coulthard jäi De La Rosan taakse ja Arrow-stallin puolella nyt revitään riemusta. Kyllä. On mahtava suoritus. Hieno suoritus espanjalaiskuljettajalta ja kyllä kieltämättä Arrowsin suorituksia on voinut tässä ihailla pitkin koko alkukautta, mutta jotenkin vaan tuo pakka ja kaikki ruuvit ja mutterit eivät ole olleet joka kerta kohdallaan ja aika monta yllättävää ja turhanpäiväistä keskeytystä on nähty ja eihän tämä näin tule päättymään. Täytyy muistaa se, että De La Rosa on ainoa kärkipään kuljettajasta, ainoasta 6 kärkimään pienessä, joka on käynyt varikolla vain kertaalleen, eli kyllä hän joutuu vielä tuonne varikolle menemään, mutta hänellä on sitä aika hyvä aikapuskuri, jos katsotaan tuolla takanolijoita, että kyllä hän pysynee kuitenkin pisteiden saalistajien joukossa. David Coulthard 5. ja nyt sitten kiinnostava uutinen. Mika Häkkisen ja Michael Schumacherin välinen ero, se on 12,5 sekuntia. Onhan se paljon, ei siitä mihinkään pääse, mutta jos Mika pystyy raivoamaan yhtä tehokkaasti tuolla radalla puhtaita ratakierroksia kuin hän teki äsken, kun ajoi Schumacheria karkuun, niin kyllä tästä tietynlainen jännitysmomentti saattaa syntyä. Siinä menee sitten nimenomaan, oliko Barrichello? Taisi olla Barrichello ja on tällä hetkellä 4. David Coulthard tulee sieltä takaa.
on 5. Fisichella 6. Villeneuve on 7. ja onko niin, että Villeneuve tulee nyt juuri sisään. Villeneuve tulee nyt sitten sisään ja tulee toistamiseen vaihdattamaan sadekelirenkaat. Ja nyt Schumacher ohittaa jälleen lähtölinjan. Mistä tulee Mika Häkkinen? Kuinka paljon on tuo ero tällä hetkellä? Pystyykö Häkkinen tavoittamaan vai onko tämä se lopullinen asetelma? Mistä Häkkinen tulee? Sieltä tulee Mika Häkkinen 14,5 sekuntia. Schumacher pystyy taas, voisiko sanoa vähän niin kuin sisään ajetulla renkailla ajamaan kovemmin ratkaisevassa vaiheessa. Jas Villeneuve keskeyttää. Villeneuve keskeyttää. Tässä olisi Mika Salollakin tietysti maltilla ollut aika hyvät mahdollisuudet nousta vielä tuonne kirkkaasti 10 sakkiin. Mutta ei kun ei. Paljon on pudonnut autoja pois. 14 enää jatkaa. Villeneuve oli siellä viimeisessä pistepaikassa hyvin kiinni, mutta valitettavasti hän joutui keskeyttämään ja ajaa autonsa varikolle, nousee pois, riisuu kypärän ja haalarin pettynein mielin. Valmistautuminen Monacoon alkaa saman tien. Siinä näkyy sitten seuraava taistelupari. Johnny Herbert, Jenson Button. Jenson Button, joka ajaa ensimmäistä kauttaan 6 MM-osakilpailua, on tehnyt erittäin hyvää työtä. Britit tykkäävät tästä nuoresta Playboy-tyyppisestä kaverista, jolla on karismaa. 20 vuotta todellakin ikää. Ajokokemuksia aiemmin isommista luokista ei ole. Hän hyppäsi lähestulkoon suoraan karting eli mikroautojen ja Formula 3 kautta. Ei edes kovin hyvin menestynyt Formula 3, muistanko oikein, oli 3. siellä viime vuonna Brittein saarten sarjassa ja sitten sai loistavan kiinnityksen ja Button yrittää nyt sitten hyvällä ajolla myöskin turvata ensi vuoden paikan Williams-tallissa ja tämän näköiseltä se näyttää sitten kun pari kello ajaa toisen perässä. Näkyvyys on aika lailla heikko ja siinä menee edessä toinen auto ja pahasti pöllyttää. On pakko käydä sivulla välillä katsomassa, että mihin se rata oikein kääntyy. Niin pahasti pöllyttää, että ihan kurkkua kuivaa. Me otamme jälleen katkon, kun siellä varikolla oltiin valmiina, mutta siinä on Schumacherilla jälleen tämmönen hitaampi vaihe. Arrowsin auto, eli De La Rosa tulee nyt 3. paikalta tuossa renkaiden vaihtoon ja Barrichello nousee sitten omalle paikalleen, eli 3. Nyt katkolle. Tasan 50 kierrosta on ajettu. Schumacher ohittaa juuri lähtölinjan ja hänen takansa tulee Mika Häkkinen, joka tavoittaa Schumacheria. Ja tässä menee sitten kova rypäs kuljettajat, jotka taistelevat paikasta auringossa. Nimittäin ilma alkaa vähän kirkastua. Toivon mukaan sadekin hälvenee ja sittenhän tässä tulee loppumetreillä vielä oma hulapaloonsa, jos tuo ura kuivuu niin paljon, että kuivat kelit olisivat paikallaan. 11 sekuntia Häkkisen ja Schumacherin ero. 11 sekuntia ja tässä menevät sitten kuljettajat, jotka ovat siellä luvulla 7, 8, 9 ja 10. Siellä on joukon kärjessä Herbert, Jenson Button, jota myöskin leikillisesti kutsumanimeltä kutsutaan Jennifer. Hän ajaa siellä 8. Alexander Wurz 9. Ricardo Zonta 10. Bartallin toinen kuljettaja. Nyt sitten jälleen tullaan sisään ja Ricardo Zonta tulee sieltä varikolle. Bartallin kuljettaja, hänellä onkin pitkä hieno suora tuossa varikolla, vetää ihan rauhallisesti 80 nappilaudassa. Ihan viimeisestä lokerosta löytyvät sitten hänen assistenttinsa, mekanikot, insinöörit, työmyyrät, jotka vaihtavat renkaat. Zonta oli siellä luvulla 10, kun hän tuli sisään. 50 kierrosta siis enää 17, 16 tarkalleen aivan näillä hetkillä. Petro Diniz on mukana Saubertallin kuljettajista toinen. Mika Salon keskeyttämisen syy vetoakseli oli mennyt poikki. No se on ihan selvää, että silloin miestä viedään. Kuljettajasta tulee matkustaja saman tien. 51 kierrosta tulee Schumacherilla täyteen. Mikä on Häkkisen panos? Kuinka kova Häkkinen tulee? Alkavatko uudet renkaat sitten purra paremmin, kun päästään muutama kierros vielä eteen? Kyllä! Hyvä! 9 sekuntia. 2 sekuntia Mika pystyy nipistämään. Vielä kaikki on mahdollista. Schumacher, hei! Mitäs nyt tapahtuu? Tuleeko tässä kilpailun ratkaisuhetket? Halleluja.
Onko todellakin niin, että Schumacher, Barrichello joutuvat viipahtamaan vielä varikolla, kun siellä Diniz ohittaa Zontan? Zonta oli tullut juuri varikolta. Molemmat Ferrari-miehet ovat käyneet jo kahdesti siellä ja niin on käynyt Mika Häkkinenkin siellä, mutta kumpi heistä nyt on menossa vielä kertaa? Ai kun menee jännittäväksi. Tässä menee Barrichello ja hän tulee sisään. Barrichello tulee sisään, kun on ajettu 52 kierrosta. Barrichello kolmannelta paikalta ja tämä on mielenkiintoinen ennusmerkki. Katsotaan nyt mitä tehdään. Onko autossa jotain vialla? Ei ole. Polttoainetta annetaan joka tapauksessa. Renkaatkin vaihdetaan. Aika mielenkiintoista, että kolmannet sadekelirenkaat pistetään alle, jotta vauhti pysyy maksimissaan tällä sadekelillä. Nyt muuten ei sada enää. Ei, mutta sadekeli... Joo, mutta Kyllä siellä sen verran vielä niin tulee. Ratakauttaalta on aivan märkää. Ei siellä kyllä kuivankelin renkaalla ole paljon vielä toistaiseksi asiaa. 10 kierrosta, jos sade lakkaa, jota mielestäni se ei ole vielä tehnyt, niin sitten 10 kierrosta myöhemmin tilanne voi olla jotakin aivan muuta. Katsotaan nyt Häkkinen. Schumacher ajanut jo 52 kierrosta ja nyt odotamme Häkkistä. Häkkinen tulee. Mikä on ero? Äsken se oli 9,7. Siitä tulee Häkkinen, nyt se on tasan 10. Hiukan se venähti taas, eli kovaa taistelua on, eikä ihan näköetäisyydelle päästä, ei sitten millään. Oliko jälleen joku hitaampi tuossa vähän hidastelemassa, mutta Barrichello neljäntenä tässä vaiheessa. David Coulthard on noussut kolmanneksi. Tarvitseeko McLaren kuljettajien enää käydä varikolla? Pitääkö molempien Ferrari-kuljettajien käydä, eli Barrichello jo kävi, pitääkö myös Schumacherin käydä vielä kerran, eli kolmannen kerran varikolla? Tämä on jännittävää odotusta, miten tässä tulee käymään. Ilma kirkastuu, se on ihan selvä. Ilma kirkastuu, mutta kuivankelirenkaille asti todennäköisesti ei tänään päästä. Rata on kauttaaltaan märkä, mutta kyllähän siihen niin kuin tässäkin selvästi lähtösuoralla näkyy. Ajoura on jo kuivumassa. Mutta märkää on. Niin paljon on märkää, että 15 kierrosta vielä ajamatta. Saattaa olla, että ei kukaan ehdi kuivankelirenkaille. Saattaa olla ehdotonta harakirja tai sitten Onnen-Pekka Hannu Hanhi. Michael Schumacher tekee sen ratkaisun. Kaikki jää aivan viimeisten kierrosten varaan. Schumacher ei ainakaan tuosta tule, mikäli hän nyt oli edes Schumacher. Kyllä on Schumacher eikä Ferrarilla olla valmiita ottamaan häntä sisään, eli tässä täytyy nyt katsoa ja jännittää, mikä tuleman pitää. 14 kierrosta vielä kestettävänä. 14 tulikuumaa kierrosta kestettävänä, vaikka ilma on ihan jotain. 8,8 sekuntia. Hyvä Mika pahtaa. Nyt on ihan samat lukemat molemmissa monitoreissa. Ilman lämpötila ja Häkkisen ja Sumin ero. 8,4 näyttää sitten taas eron tuonne. Barrichello jahtaa takaa Coulthardia. Sekin on aika lailla mielenkiintoisissa asetelmissa. Coulthard on siis kolmantena. Ja tämä asetelma saattaisi tietää muuten sitä, että McLarenin ja Ferrarin pisteero valmistajien puolella tasoittu entisestään, kun se oli ainoastaan 6 pistettä. Jos se pysyy samana. Se pysyy tässä tapauksessa samana. Jos mennään näin. Kyllä. Mutta ja sitten Zonta on pyörähtänyt pahaan paikkaan. Onko tuo neulan silmä juuri tuolla? Taitaa olla neulan silmäpaikka ja siellä Zonta sutii paikallaan, ei pääse mihinkään. Brasilialaisen tie katkeaa tuohon mutkaan. Vaikeat sadekeliolosuhteet ovat karsineet kuljettajia toisensa perään. Siellä ovat keskeyttäneiden joukossa Trulli Frentzen, kuivalla kelillä tosin he. Sitten Salo märällä kelillä vetoakseli poikki, vai oliko se Norra vai mikä? Schumacherin Ralf ja Verstappen kolaroivat Eddie Irvine kolmestaan siellä ja siinä oli tuo paha mutka, jossa Ricardo Zonta ei pystynyt hallitsemaan autoa, että veto olisi ollut tarpeeksi kovaa ja hän joutuu hyppäämään autosta pois ja sieltä näyttää kabinin puolelta on sen verran kuumana Zonta käynyt, että vielä penkki höyryää. Näin Häkkinen tulee lähtölinjalle, Schumacherkin ajoi ohitse eikä Ferrarilla olla edelleenkään valmiina. Mikä on ero tällä hetkellä? Tuosta se leikataan 8,9 pysynyt nyt prikulleen samanlaisena. Ja sitten menee Furch vai Fisichella. Furch vetää sieltä mutkan suoraksi ja nimenomaan lähtösuora jälkeinen mutka. Hän oikaisee siitä oikein huolella, eli jarrutus meni hiukan pitkäksi noin. Ja parempi ja turvallinen vaihtoehto ilman muuta sitten vängätä tänne noin ajamalla, kun se olisi mennyt muuten kylkimyyryä joka tapauksessa. Ja jäänyt sinne. Ja varsinkin nyt sateen jälkeen tietysti tuo hiekkaesteen pintakin on vähän pitävämpi ja se ei ole aivan niin pehmeä. Sieltä tulee sitten Mika Häkkinen ja kova yritys saada Schumacher kiinni. Käsi pystyssä, mikä lienee syy.
ilmeisesti merkki siitä, että hän on havainnut keltaiset liput. Kyllä, sitä se oli, koska keltaiset oli ylhäällä siinä. Ja jos sitten joku on merkitsevinään tietokoneelta, että hän kiihdytti sillä kohtaa, niin mikä voi ainakin sitten näyttää, että kyllä kertoa, että näytin ja ehkä se televisioitiinkin ja niinhän siinä tahtoi käydä. Schumacher kärjessä, 54 kierrosta ajettu ja Häkkiseen ero 8,9 sekuntia, kun edellisellä kerralla kuljettajat ohittivat lähtölinjan. Ferrarilla ei olla valmiita, tämä menee raaksi peliksi, eikä tule Schumacher tälläkään kierroksella sisään. Tässä on kyllä Barrichello, hän on 4. ja odotellaan sieltä, Barrichello leikkaa lähtölinjan, on 86 sekuntia eli minuutti 26 sekuntia kärjestä ja sitten Schumacher tulee jo sieltä takaa. Siinä näkyy sitten tuo Ferrari-kuljettajan välinen ero, mitä tapahtuu, Häkkinen näyttää vaan tuo käsimerkki vielä sieltä hidastuskuvasta näin. Hän on havainnut 8 sekuntia nyt, jälleen hän ravistaa hiukan eroa pienemmäksi. Mutta toivon mukaan tuo käsimerkki ei nyt merkinnyt mitään muuta kuin juuri sitä, ja eikä merkinnytkään, koska ajo on yhtä kovaa. Itse asiassa huomattavasti kovempi ratakierros oli äskeinen Häkkiselle, vaikka hän ehti vilkuttaa siellä turisteille eli kisamatkaajille. 1.29,1, siis 1.29,1 oli hänen kierroksensa Schumacherilla, tasan sekuntia hitaampi. Siellä nyt katsotaan ja tietysti ohjaaja leikkaa mielellään, katsoo sitä, että mikä tuo valmius. Barrichello joutui käymään 3. kerran ja siinä mennään nyt sitten peräkanaan. On tämä aika surullinen asetelma tietysti, mutta jonkinasteiset erilaiset taktiikat tässä ovat pelissä mukana joka tapauksessa, kun käy niin, että Schumacher tulee varvaamaan tallitoverinsa kierroksella. Se ottaa myöskin luonnolla, se on ihan selvää. Brasilias kuljettaja herkkä Rubinho, niin kuin viimeisimmät ohjeet oli. Barrichello on nyt kovan paikan edessä. Näin Schumacher tulee sieltä ja ohittaa lähtölinjan. Ohitus Barrichellosta ilman muuta tulee olemaan helpohko, se on aivan selvä, koska Barricellon on annettava tietä sovinnolla. Ja mistä tulee Häkkinen? Häkkinen tulee sieltä, kiertää tuon mutkan. 7,6 sekuntia koko ajan kaventuu. Mutta kierrokset kyllä loppuvat, jos ei se kavennu nopeammin. Niin, tässä on enää tasan 12 kierrosta, 11 kierrosta jäljellä. En huomannut katsoa tuonne Ferrarin suuntaan, minkälaista merkkiä annettiin. Onko syytä tulla vielä sisään? On tämä hurjan jännittävää. Tietysti jos rata kuivuu, sade on aika lailla olematonta, sataa kyllä. Mutta jos rata kuivuu jonkin verran tietyiltä kohdilta, niin kuin tässä lähtösuoralla on selvä ajolinja, niin se on ilman muuta rasittava tekijä sitten sadekelirenkaille. Eli sieltä on reunamilta haettava jäähdykettä. Ja se on ilman muuta sitten osaltaan se seikka, joka kuluttaa, jos ei sitä jäähdykettä haeta tarpeeksi. Renkaan pinta kuumelee liikaa ja menee rakoille, ja sitten sen estämiseksi niin kuljettajat ajavat sitten suorilla aina sieltä päin rataa, missä on enemmän vettä, jotta tuo pinta saisi hieman jäähdytystä osakseen. Ja kyllä siinä nyt Barrichello joutuu kauden 6. osakilpailussa ja omassa 6. Ferrari-kilpailussa toteamaan, että aika pitkälle tässä noudatetaan tämmöistä kakkoskuljettajan roolia ja tehdään kohta mestarille tilaa. Siinä on Häkkisen edessä nyt pahasti sekä Pedro Ninis että kuka tuo toinen nyt olikaan, Alexander Wurz. Schumacherille näytetään ero Häkkiseen 7,6 sekuntia. Ei näytetty millään tavalla sisääntuloaikaa, mutta Barrichello pitää Schumacheria siinä takanaan. 7,4 sekuntia. Ero on pysynyt prikulleen samana, mutta ei se riitä. Nyt pitäisi päästä ohitse näistä edessä olevista hitaammista, eli varvata kierroksella. Schumacher tietysti tietää tilanteen osaltaan. Hän on näistä kaveruksista jo päässyt ohitse ja Häkkinen yrittää nyt ensin sisäkautta, sitten jälleen joutuu tulemaan omalle puolelleen, omalle paikalle. 7,4 sekuntia tuo ero. Joo, se on sama kuin edellisellä kierroksella. Ja jälleen sitten Häkkinen tarkkailee tilannetta. Voi, Pedro Diniz ja sitten siinä edessä, Dinisin edessä on Alexander Wurz. Ja Wurz yrittää Diniksestä eroon ja pääsee. Häkkinen joutuu katselemaan tuota tilannetta kauhuissaan tuolla takana, mitä taistelua siinä edessä oikein ollaan. Ehkä se on helpompi tilanne nyt Häkkisen päästä ohitse, kun tullaan nimenomaan tuolle takalenkille. Nyt nuo väliajatkin olisivat aika kova sana. Katsotaan, näytetäänkö niitä meille täällä väliaikamonitorissa tuolta ykkösruudusta. Ei oikein näe siellä 32,9. Noin, siitä päätti ainakin Dinisestä. Hyvä, se meni loistavasti siellä. Aika mutta kyllä Häkkinen selvästi 80 ensimmäisellä kolmanneksella.
Ja tuolla peräti 2 sekuntia. Ai, se oli paha paikka tuossa. Häkkinen menettää Schumacherille, mutta jälleen sieltä pitää vaan sitten hurjalla rutistuksella lähteä taistelemaan ja etsimään sitä kavennusta. Ja kaikki peukut pystyy nyt sen suuntaisesti, että sieltä Häkkinen ohittaa Petro Dinisin ja sitten heti perään Alexander Furt, että Schumacherille pitäisi vielä yksi tankkauskerta istumaan. No, näin tuskin tulee. Schumacher on ilman muuta voittonsa ansainnut, jos hän sieltä ykkösenä maaliin ajaa. Se on ihan selvää. Hän on tehnyt erinomaisen hyvän työn. Kaikki on mennyt ainakin toistaiseksi nappiin, mutta jos tulee sitten semmoinen tilanne, niin ei siellä vielä Furtsin ohi olla päästä, mutta nyt se paikka tulee, Häkkinen pääsee ohittamaan ja sitten alkaa se ankara Schumacherin tavoittelu. 10 sekuntiin revähti tuossa äsken ero Schumacherin ja Häkkisen välillä. Coulthard on kolmantena, mutta jo 75 sekuntia Häkkisestä. Minuutti 22 Schumacherista ja Coulthard on seuraava, kun varvataan kierroksella. On nämä erot aika kovia näiden 2 kovan kuljettajan takana. Kyllä. Tai jälkeen. Schumacher Häkkinen hallitsevat formulasirkusta aivan ylivoimaiseen tahtiin. Sitten tulevat muut kyllä todella kaukana takana ja nyt voi sitäkin vertausta käyttää, että kierroksella jääneen. De La Rosa on tekemässä hienoa työtä. Arrows-tallille on tuomassa tallille sen ensimmäistä pistettä tällä kaudella ja se tietysti edellyttää, että hän pystyy tuomaan autonsa tuossa maaliin. Hän ajaa tällä hetkellä 14 sekunnin päässä Fisikellasta ja taas toisaalta Herbert on jäänyt hänestä vaikka kuinka paljon, yli 50 sekuntia, eli mitään huolta ei pitäisi olla nyt De La Rosalla ottaa tuota yhtä ja hyvinkin arvokasta pistettä, koska niitä ei nyt kovin montaa tilaisuutta näytä tämmöisen kauden aikana annettavan ole keskikastin talleille sen takia, että autot ovat niin luotettavia. Huipputallien autot ovat niin luotettavia. Ehkä melkoinen pettymys oli todeta se, että molemmat Jordanit putosi kilpailusta pois aivan se oli alkukierroksella ja sentään viime kaudella 3. paras talli, niin se kyllä kirvelee. Siinä pari kello on jo ja 9,4 tällä hetkellä Schumacher ja Häkkisen ero. Häkkinen pääsi jälleen repäisemään ja Schumacher on pystynyt ohittamaan tallitoverinsa pari kellon. Käsittääkseni nämä kuvat ovat niin kuin kaikki me näemme aika lohduttomia. Sitä on aika vaikea nähdä, kun kyllä, Sumi on ohittanut pari kellon. Väritykset ovat hyvin samanlaisia, mutta Schumacher on käsittääkseni kyllä nyt tässä näin ja pari kello hänen takanaan. Näin Schumacher on. Oi, kun olikin vaikea paikka hallita. Tämä edelleenkin nyt kun on ajamatta toki hyvin vähän, 8 kierrosta ajamatta. Olisi kyllä järkyttävä tilanne, jos hän joutuisi piipahtamaan varikolla, mutta Schumacher lähestyy Coulthardia. Varvaus on edessä, mutta kyllä Schumacherin pitää näillä renkailla ajaa äärettömän varovaisesti. Ja Häkkinen tulee jonkin verran tuoreimmilla renkailla sieltä takaa. Ja jälleen katsotaan mikä se ero on, kun lähtölinjalle tullaan. Pari kellollahan on nyt 1 000 000 taalan paikka sitten hiukan hidastella siinä Häkkisen menoa. Siinä menee Schumacher takana pari kello ja Häkkinen tulee 7,7 sekuntia. 7,7 sekuntia ja kaiken kaikkiaan 7 kierrosta. Sekunti per kierros ja sitten viimeisessä mutkassa. Joo, ja tässä tuli otettua kiinni jo melkein 2 sekuntia. No hitaammat ovat niin vaarallisia sieltä, mutta aika lähellä nyt pari kello on jo Häkkistä ja siinä suhteessa pari kellolla on kovat paikat, kun hänen pitäisi nyt sitten antaa ehdottomasti tietä sujuvasti Mika Häkkiselle, kun hän tulee. Tuossa nuo 3 autoa näkyvät. Näköyhteys on Häkkisellä Schumacherinkin ja Schumacherin eteen tulee aivan pian hitaampi auto. Ja ilmapilve. Pilvet tulevat jälleen, tummemmat pilvet. Ilma-ala tummuu. Sen sijaan sade on kyllä hyvin vaatimatonta luokkaa, ollut jo pidemmän aikaa, mutta kaikki nämä kuvat kertovat, että rata on kauttaaltaan hyvin märkä. Siellä näkyy Häkkinen ja edessä pari kello. Taitavasti Mika on ajanut koko tämän sadekeliajan ja ainakin niissä hetkissä, ne hetket kun olemme päässeet hänen ajoaan seuraamaan, niin minkäänlaisia lipsumisia ei ole ollut. Koputetaan puuta, toivotaan parasta, että loppumetreillekään sellaisia ei siunaannu. 61 kerrosta napsahti täyteen Schumacherilla. Mikä on sitten ero, kun Mika tulee sieltä? 6,9 sekuntia. Sekunti tuli taas siitä, vähän reilu sekunti.
Mika pystyy nipsauttamaan ja hyvin lähellä on pari kello. Monitori ei valitettavasti nyt sitten kerro meille ihan tätä koko totuutta tästä erosta syystä, että pari kello on kierroksella jäänyt. Emme pysty sitä oikein hahmottamaan tuosta. Se on itse asiassa Coulthardin kärjestä 87 sekuntia, siihen pannaan vielä sitten tykö 5,3, niin ollaan aika lähellä tuollaista 92 sekuntia. Se on pari kellon ero Schumacheriin, mutta juuri tämä pari kellon ja Häkkisen välinen ero, mikä se kaiken kaikkiaan on. Meidän täytyy tyytyä televisiokuvaan ja siinä näkyy edelleenkin tämä hurja taistelu. Ei pistepaikasta. Ja onko niin, että Schumacher on saavuttanut tämän letkan? Kyllä näin on. Ja nyt tulee kova paikka. Nyt tulee kova paikka. Siellä on ensimmäisenä Schumacherin edessä. Onko Jean Alesi? Vaikuttaisi siltä, että siellä on David Coulthard ensimmäisenä. Varvataan kierroksella. Ja sitten tulevat eteen mitä ilmeisemmin Alexander Wurz, Button ja Herbert. Schumacher johtaa ja nyt sitten jälleen tuo ero, mikä se tulee olemaan. 6,9 oli äskeisellä kierroksella. Schumacher ohittaa, 62 kierrosta on ajettu ja Häkkinen tulee 5,9 sekuntia. Mutta nämä ohitettavat tuovat nyt hirvittävän kovan tuskan tähän viimeisten 5 kierroksen ajalle. Ja saattaa olla, että tuo tumma pilvi roiskasee sellaiset sateet vielä tässä, että ei tästä ihmeempää taistelua ehkä synny. Ja sitten nämä samat hitaat tulevat Mikan eteen ihan kyllä, kohta. Kyllä, valitettavasti juuri näin. Tuolla Mika näkyy kuva yläreunassa, eli televisiokuvissa miehet mahtuvat jo samaan ruutuun. Ja Schumacher pystyy hyvin sujuvasti poimimaan tällä punaisella autolla. Se hohtaa tuolla peileissä niin kirkkaasti, vaikka on minkälainen suihku siellä takana. Schumacherin punainen auto on ehkä helpommin havaittavissa vielä. Ja nyt annetaan tietä sovinnolla, vai annetaanko? Button ei anna sovinnolla tietä. Hän jo kerran tuolta varikolta tullessaan tuli pahasti siellä Schumacherin eteen. Ja olisi pitänyt antaa. Olisi pitänyt antaa. Siinä taitaa olla jo Häkkinenkin. Ei, se oli Coulthard. No. Ja nyt sitten Schumacher pääsee näistä ohitse ja sieltä taitaa nyt sitten tulla Buttonin takaa. Hirvittävällä imutuksella tulee toinen Benetton kuljettaja. Tullaan Vedolin mutkaan. Benetton kuljettaja sulkee ja painaa Buttonin ohitse. Siellä on Coulthard, pari kello ja Häkkinen. Armoton ryysis, aivan hirvittävä ryysis. Ja kyllä ja tämä on ihan kova taistelu Coulthardin ja pari kellon välillä. On ihan kirkossa kuulutettu siinä homma. Taistellaan palkintopallin sijasta. Ihan selvä tilanne, että Schumacher ei tule enää renkaiden vaihtoon. Pari kello kävi 3 kertaa, mutta Schumacher vain 2 kertaa ja se näyttää riittävän. 4,9 sekuntia ero. M-pisteissä johdossa olevalle kuljettajalle 4,9 sekuntia on tuo ero ja siinä se nyt sitten roikkuu ja riippuu. Näin siellä Schumacher taitaa nyt sitten päästä aika sovinnolla myöskin Johnny Herbertistä ohitse, kun on enää. Ja vettä tulee taas hiukan enemmän. Kyllä, siinä on kova taistelupari. Coulthard pari kello ja sitten yksi auto välissä ja sitten Mika. Mieletön sumupilvi. Suihkupilvi sieltä leviää. Ja nyt on Häkkisellä se paikka, kun pitäisi päästä Coulthardista ohitse. Ei Coulthardista, vaan pari kellosta ohitse. Ja niin ikään pitäisi päästä myöskin sitten tallitoverista toistamiseen ohi tässä kilpailussa. Ja siellä Häkkinen tulee pari kellon takana ja se on pari kellolle miljoonan taalan paikka. Nyt tuo ero venähti jo 6,5 sekuntiin. Kyllä, mutta pari kellolle näytetään sinisiä lippuja. Ja silloin on tietysti tehtävä tilaa takatulevalle miehelle, joka johtaa kierroksella. Mutta Häkkinen on myöskin Buttonin takana tuossa vaiheessa. Peli on menetetty. Kyllä siltä tuntuu. 63 kierrosta ajettu, vaikka ero on vain 4,9 sekuntia, mutta kuva kertoo, kummonen määrä tavaraa on tuossa noisten miesten välissä. Ei mahda mitään, ei mahda Mika mitään. Ja sade vaan yltyy. Samassa sumpussa nyt sitten kaikkien kanssa ja näkyvyys menee ja sieltä lähtee Herbert ja samoin lähtee myöskin Wurz, mutta Herbert pääsee jatkamaan. Ilman. Ja siinä pääsee myöskin sitten pari kelloa ja siitä pääsee Coulthard ja Mika pääsee heidän ohitseen hiukan helpommaksi, mutta ero 10,3. Ai, harmillista. Ruuhkiin sortui Mikan suuri taistelu. Ja jos nyt tällä tavalla tullaan maaliin, niin ero on sitten Schumacherilla 46 pistettä, Häkkisellä 28 ja ero kasvaa jälleen hiukan 18 pisteeseen. Saa nähdä, yrittääkö pari kello Coulthardista aivan tosissaan ohitseen. Se tässä vielä
Siitä tässä voidaan vielä jännittää. Mutta tuossa Wurz yrittää Johnny Herbertistä ohi. Ja Herbert tulee aika rajusti siihen, ei käsittääkseni osunut. No jaa, voi olla, että siinä pieni hipasu oli, mutta... Olisikohan niin, että nämä kaksi miestä ovat sellaiset, että ensi kaudella ei nähdä Formula 1? Saattaa hyvinkin olla. Schumacher pahtaa siellä nyt, kun on enää jäljellä tämän kierroksen täyttyessä 2 kierrosta. Alexander Wurz allapäin. Vähän ontuu jalkaa, niin kuin näkyy, kengät on ihan eri paria. Katsotaan mikä on ero nyt, kun Schumacher tulee jälleen tähän lähtölinjalle. Näin, eikä tule varikolle tälläkään kertaa. Auto on vaikeasti hallittavissa, mutta kierroksia on enää niin vähän jäljellä. 10 kilometriä tämän jälkeen, kun hän leikkaa lähtölinjan. Sieltä työnnetään nyt sitten Herbertin autoa. Herbert joutui keskeyttämään niin ikään, joten peli on hänenkin kohdaltaan sitten selvä. Näyttää siltä, että tänäkin vuonna maaliin tulee hyvin vähän autoja. Hyvin vähän autoja kaiken kaikkiaan. Viime vuonna tuli 10 autoa. Siltä näyttää, että tänäkin vuonna vain 10 autoa. Viime vuonnakin sade oli sotkemassa kuviot. Miten käy tänä vuonna? Selvitäänkö tässä vielä loppumetrit ilman rähinöitä? Barricellon ja Coulthardin taistelu on todella kovaa. McLaren kaksikko on nyt paikalla 2 ja 3. Schumacher vie joukkoa. Häkkinen toinen, David Coulthard 3, Barrichello 4, Fisichella 5, De La Rosa 6, Diniz 7, Mazzacane 8, Button 9. Hän on jäänyt tuonne matkan varrelle viime kierroksella. Aivan oikein. Ja sen takia Diniz noussut 7. John Alesi on noussut sieltä sitten 9. ja hän on ainoana enää mukana olevista kuljettajista. 9 autoa mukana. Kyllä. Kovat olosuhteet niin ovat karsineet. Aivan oikein. Siinä tulee David Coulthard ja näkee, että siellä on punainen auto ja kova taistelu 3. paikasta. Mika Häkkinen kuitenkin kirkkaasti 2. ero 13,2 sekuntia. Hän tietää tilanteen, mitään ei ole tehtävissä. Näiden 2 ohi pitäisi päästä ja vielä Schumacherinkin ohitse. Paras vaan tuoda automaali ja ottaa 6 pistettä tämän viikonloppun aikana ja katsella eteenpäin. Monakosta sitten 10. Kyllä. Ja kun näin tullaan, niin tuo ero on 18 pistettä. Ei se ole mikään maailmanloppu vielä. Vastahan tämä on 6. osakilpailija, 11 on vielä edessä. Se on totta, kaikki on vielä mahdollista. Tänään sunnuntaina myöskin Keke Roosbergilla on jännät paikat. Hänen poikansa Niko ajaa 3. Euroopan mestaruusosakilpailua ja starttasi kello 14.45 Euroopan aikaa paalupaikalta tuohon 3. kilpailuun. Kaiken kaikkiaan 125 kuljettajaa oli nuorta miestä mukana. Heistä kaiken kaikkiaan 34 pääsi finaalilähtöihin mukaan. Ja näin sitten Nikolla on ollut kova paikka siellä. Toinen lähtö on noin kello 17 Euroopan aikaa, eli 18 Suomen aikaa. Nico Roosberg ja Keke näin ollen ei ole ollut täällä koko viikonloppuna. Hänellä oli perhosia vatsassa monesta syystä ennen tämän kilpailun ja myöskin oman poikansa kartin kilpailua odoteltaessa. Niin on ollut monilla meilläkin, kun tätä kilpailua erityisesti odottelimme ja olemme olleet seuraamassa. Viimeinen kierros on menossa ja Schumacher vie joukkoa 66 kierrosta takana. Kyllä, saa nähdä yrittääkö Barrichello Coulthardista ohi. Hän on 0,2 sekuntia oli jäljessä, kun leikkasivat tuon ajanottolinjan viimeksi ja nyt viedään viimeistä kierrosta. Ja voisin kuvitella, että sieltä tulee. Me näytti jo hetken aikaa sillä, että Schumacher oli nurmikolla. Ai, sitä se vielä puuttuisi tässä tilanteessa. Michael Schumacher. 174 senttinen, 75 kiloinen, naimisissa Korinan kanssa, 2 lasta ja näin hän tulee maaliin. Ruutulippu heiluu, märkä keli on takana. Schumacher vie komean voiton, on ansainnut ehdottomasti tämän päivän kilpailusta korkeimmat ja komeimmat pokalit. Mika Häkkinen tulee sieltä ja ottaa kakkospaikalla 6 maailmanmestaruuspistettä. Ei aivan mennyt nappiin, vaikka lähtö oli kuin tykin suusta. Erinomaisen hyvää työtä tehneenä. Mutta sitten erinäköiset asiat ja todennäköisesti tuo varikkopysähdys ja jopa taktikoinnit hiukan kääntyivät McLarenia vastaan ja Mika Häkkisen suoritusta vastaan. Se on hienointa joka tapauksessa McLarenin kannalta, että McLaren otti tästä hyvät pisteet. Häkkinen siis 6 pistettä, David Coulthard 4 pistettä. 3. paikalla näin ollen ero taistelutilanteessa merkkimestaruudesta. Jännitys sen kun vaan säilyy ja kasvaa. Mika Häkkinen loistavasti säilyttää asemansa maailmanmestaruustaistelussa, vaikka ero kasvoi jälleen hiukan. Se on nyt 18 pistettä, mutta
Mutta kaiken kaikkiaan 11 kilpailua on edessä, joten ei mitään syytä huoleen. Nyt sitten odotellaan kaikessa rauhassa aurinkoisempia, lämpimimpiä kelejä. Mennään Monacoon 2 viikon kuluttua ja silloin pitäisi olla ihan erilainen meininki mitä täällä. Mutta Monacossakin on niin monet kerrat saatu vesisateita. Toivon mukaan onni kääntyy ja vihdoinkin sitten päästään Formula-sirkuksessa hiukan lämpimimmille alueille. Siitä nämä kuljettajat ainakin ovat olleet vähän käärmeissään, että kalenteri on tällä tavalla rakennettu tälle kaudelle, mutta se oli harkittu ja tarkkaan tehty toimenpide. Silverstoneissa käytiin hyvin varhain. Barcelonassakin oli sattumalta aika lailla viileää. Niin oli sitten täällä parhaimmillaan 5 astetta, nyt se on 8 astetta. Ja kaiken kaikkiaan vesisateessa ajettu kilpailu ei ollut kovin dramaattinen sittenkään suomalaiskuljettajalle Mika Häkkiselle. Se tarjosi monia hienoja mahdollisuuksia, mutta kuitenkin Schumacher pystyi olemaan ylivoimainen tässä tilanteessa. Ja tietysti jos jossitellaan silloin, kun se ero oli 27 sekuntia Schumacherin käydessä varikolla ja Häkkisen ajaessa karkuun, silloin Mikan olisi pitänyt kenties käydä renkaiden vaihdossa ja tankkauksessa. Ero ja tilanne maalilinjalla olisi kenties saattanut olla toisenlainen ja ehkä loppuhetkillä olisimme nähneet toisen tyyppisen kovan taistelun. Mutta eipä jossitella. Kaikki kunnia suurelle saksalaiselle Michael Schumacherille. Loistavaa työtä tehneenä hän on ansainnut ehdottomasti tämän päivän hienon voiton ja maailmanmestaruusasetelma vahvistuu. Mika Häkkinen on kuitenkin pelissä loistavasti mukana eikä tule luovuttamaan, se on ihan selvää. Kaikissa jäljellä olevissa kilpailussa taistellaan hampaa tirvessä ja Mika tietää, että auto on erinomaisen hyvä. Sillä on loistavaa taistella. Jokaisessa kilpailussa ovat sitten olosuhteet mitkä tahansa. Ratkaisevasti Mika ei missään tilanteessa jäänyt ja lähimmillään hän pääsi noin 4 sekunnin, 5 sekunnin tuntumaan myöskin tällä sadekelillä, kun oikea takaajotilanne oli päällä. Mutta sitten tietty sumputus siinä edessä sotki pahasti asetelmat. McLaren kuljettajat Häkkinen Coulthard ottavat siis 2. ja 3. paikan. Hyvä suoritus jälleen heiltä, mutta kaksoisvoittoa ei tullut. Ferrari-kuljettaja Michael Schumacher pääsee riemuitsemaan tänään eniten. Loistavaa työtä tehneenä. Homma on hanskassa. Täydet 10 pistettä Ferrarille ja Schumacherille. Kotiyleisön edessä riemu on ehdottomasti rajaton. Näin siellä tuuletetaan ja pari kello vähän pettyneenä. 4. jäi. Kuitenkin lämpimät onnittelut ja halailut. Kisa oli kaiken kaikkiaan hänen kohdaltaan varsin jännittävä, koska hän joutui käymään yhden ylimääräisen kerran varikolla. Kaksoisvoitto oli jopa hyvin lähellä, jos sellaiseen ei olisi tarvinnut mennä. Mika Häkkinen ei varmasti ole kovin tyytyväinen tähän tilanteeseen, mihin hän joutuu nyt asennoitumaan, koska asetelmat ovat tämän kaltaiset. Mutta Mika kuitenkin tuulettaa faneille. Homma on hienosti hanskassa, 6 pistettä on plakkarissa ja peli sitä myöten hänenkin kohdaltaan selvä. Aivan loistavaa työtä tehneenä ja kovan armottoman taistelun tarjonneena Mika tyytyy kakkostilaan ja näihin 6 pisteeseen. Ja pian kuulemme sitten lehdistöhuoneessa, minkälaiset olivat kuljettajien tunteet ja tunnelmat sateen tullessa. Valokuvaajat ryhmittyvät jo omille paikoilleen tuossa katsomaan sitä, kun kuljettajat ovat palkintokorokkeella ja vanhaan tuttuun kaavaan me katsomme samppanjaruiskutukset. Sen jälkeen Formula-studiossa kuljettajien kommentit, kärkikolmikon kommentit ja sen jälkeen vielä kirkkaat ja kovimmat tähtihetket tämän päivän hienosta kilpailusta. Nyt sitten odottelemme kuljettajia tuolla. Katsomme Schumacherin loistavat tuuletukset ja odotamme kuljettajia tuonne palkintokorokkeelle. Ja päivä alkaa olla pikkuhiljaa pulkassa täällä Nürburgringillä Saksassa. Siinä tulokset. Schumacher 1, 10 pistettä, Häkkinen 2, 6 pistettä, David Coulthard 3. He tulevat kohta palkintokorokkeelle ja Coulthard ottaa sitten 4 pistettä pari kello
3 pistettä Fisikella 2 ja De La Rosa Arrows-tallissa loistava työn tehneenä 1 pisteen. Jälleen surullista se, että Saubertalin kuljettaja jäi tuolle kaikkein rankimmalle paikalle 7. Herbert ja Wurtzkin noteerataan tulosliuskassa 6 kierrosta jääneenä, mutta jos ihan katsotaan ketkä ajoivat maaliin asti, niin maaliin asti selvisi 9 autoa, joka on pitkän aikavälin ennätys täällä. Viime vuonna 10 autoa ainoastaan maaliin ja parhaimmillaan jopa 16-17 autoa on selviytynyt Nürburgringillä maaliin asti. Näin punnitukset on tehty kuvaruudun ulkopuolelta. Väkeä tulee paljon lähtösuoralle. Santot hymyilee siellä ja vaimo Corinakin on tullut paikalle. Lapset on jätetty jälleen hyvään hoitoon ja näin sitten hymy on herkässä. Corina ei ollut täällä eilen eikä toissapäivänä, mutta täksi päiväksi hän tuli miehensä tueksi tänne ja teki siinä hienon liikkeen. Antoi varmasti omalla läsnäolollaan lisäpotkua. Ja palkinnothan täällä tulee jakamaan arvovaltainen raati EU-komission puheenjohtaja Ronaldo Prodi ja sitten liittokansleri Schneider, he tulevat jakamaan palkinnot kilpailuvoittajalle. Kyseessä on Euroopan Grand Prix ja näin ollen juhlavissa puitteissa sitten tuolta palkintokorokkeelta näemme komeat hetket, nautittavat viimeiset hetket tämän päivän kilpailusta. Siinä näkyy vielä tämä tuuletustilanne ja McLaren 10 pisteen päässä. Barrichello sai niin paljon tuosta pisteitä, että ero on 10 pistettä ja näin Schumacher nousee kotiyleisönsä edessä. Ja Prodi on ehdottomasti EU-komission puheenjohtajana, hän on Ferrari-fani italialaisena, niin kuin pääministeri Paavo Lipponen kertoi. Ja nyt sitten Saksan kansallislaulu Saksan maaperällä. Tuuletukset Schumacherilta ja sitten heti perään Italian kansallislaulu. Näin on komeat kansallislaulut kuultu. Siinä oli päämiesten hienoa hymyillä myöskin, koska oman maan kansallislaulut tuli tuolla. Ja sitten palkinnot jaetaan siellä. Schumacher saa komean pokalin EU-komission puheenjohtajalta ja sitten myöskin Gerhard Schröder on siellä onnittelemassa liittokansleri omaa maamiestään.
Ja sitten kakkospalkinto Mika Häkkiselle komeasti ja hienosti. Kolmas palkinto David Coulthardille ja sen jälkeen tulee samppanjaruiskutus selostuspisteestä teille kaikille. Mukavaa päivän jatkoa ja tämän jälkeen kisakooste ja sitten Formula Studio. Näkemiin selostuspisteestä. Kuulemiin.